Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt. Ja ilman muuta, kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. No niin. Tänään ollaan taas saatu erittäin tykätty ja toivottu Allan meille kertomaan elämän. Karvainen vahvistus. Elämän viisauksia kertomaan. Hei, mitä kaikki lempinimi sulla? Sä sanot mun äsken, ennen kuin odotettiin nauhoittaa, niin mua Timpaks. Niin mä menisin sanoa, no kuule Altsu, mutta en mä tiedä, onko oikein sanottu. Onhan varmaan vuosien varrella vaikka mitä, mutta varmaan tuo Allu on nyt niinku tavallaan se kutsuma nimi. Mutta joo, Alfonso, Alberto, onhan noita kaiken näköistä. Sitten on ehkä sellaisia vähän rumempiakin sanoja kyllä varmaan, mutta jääkö ne sanomaan. Mitä kuuluu? Ei ole vähän aikaa höpötelty. Ei tässä. Mä olin tuossa nyt, jos tällä ihan tuoreemmista lähdetään, niin napatyräleikkaus done nyt toipilaana. Ja tuliko kaunis napa? No toivon mukaan ei se kyllä vielä ole, mutta toivon mukaan siitä nyt tulisi sellainen niin kuin normaalin näköinen. Sehän näytti sellaiset niin kuin pikkupojan pippeliltä, kun mä katsoin sitä alaspäin. Niin, oliko se vähän semmoinen, että se ei vaivannut sua niin kuin kivuliasta, mitä se oli vaan täysin kosmeettinen, että se vaan näytti tyhmälle? Ei, kyllä se sattui. Eli okay. Viime kisojen jälkeen oli tarkoitus ottaa niin kuin massaa ja vähän tehdä niin kuin lihaksiakin, mutta sulla on niin kuin vatsa, niin jos sulla on vatsa koko ajan täynnä, sulla on suolessa niin paljon tavaraa, niin tiedäksä, se on sellainen jäätävän niin kuin repivä kipu koko aika siinä. Se ei ole kiva, se estää sen, niin kuin sen tekemisen. Joo, mulla on siis palleatyrä. Ja kuka se muuten, joku jossain podcastissa joku sanoi, että se taisi olla Tuomo sanoi, että onko teillä muuten palleatyrä, että huomaatteko te tuossa? Sitten minä ja Pekka alettiin molemmat heti kokeilemaan. Silloin mä tajusin sille, että vittu, mulla itse asiassa on palleatyrä. Ihan pieni semmoinen. Ja se on joskus tuottanut mulla tosi kovaa kipua. Ja se tulee jotenkin, niin kuin, ja mä tiedän ehkä, se on varmaan, kun se on tuottanut kipua, niin se on silloin just tullut esille. Eli se on tullut aina jossain rintaliikkeessä tosi intensiivisessä sarjassa. Mä oon jotenkin pullistanut, mä oon aktivoinut mun palleja jotenkin. Ja sit mulla tulee tuohon pallean kohtaan ihan törkeä kipu. Siis semmoinen kipu, että menee niin kuin, että sarjan ohi niin lattialle ja sattuu niin paljon. Ja se alkaa korkealta ja sitten niin kuin kirvelleen laskee joku minuutin ajan. Mun niin kova kipu, että sä aina vienyt niin kuin jalat ihan alta pois. Joo, ei. Siis tähän ei liittynyt tuollaista kipua. Se oli sellaista vaan niin kuin, aika lievää kipua, mutta se oli sellaista jatkuvaa, sellaista vittumaista. Niin kuin all day long, 24/7. Joo. Ja sitten mitä laihempana sä niin kuin tavallaan pysyit, niin sen vähemmän sulla oli sitten niin painetta pötsissä. Niin ei ollut mitään ideaa niin kuin lähteä turvottaa itseänsä. Joo. Ja kauas tässä nyt oli, kun se leikattiin. No nyt on 3 viikkoa mennyt leikkauksesta ja 6 viikkoa mä nyt ajattelin, että ainakin odotetaan, mennään hissun kissun. Kyllä mä tässä reenailen, mutta mä lähden tosi kovalla siellä miinuskaloridietillä, eli mä läpsyttelen menemään ja lenkittelen tosi paljon ja kalorit on tosi alhaalla ja koitan pitää mahdollisimman siitin kunnon, jotta sitten kun lähdetään tekemään lihaksia, niin olisi niin kuin mahdollisimman hyvät lähtökohdat. Ja me tullaan siis nyt näillä näkymin näkemään Allan vielä bodauslavoilla. No tietysti asiassa on monta eri suunnitelmissa ajatuksen tasolla se tulee tapahtumaan. Joo, kyllä. Ainakin yksi 3 kuukauden jakso, missä tehdään vähän massaa. Sitten otetaan siihen väliin 4-6 viikkoa rauhallisesti ja sitten mahdollisesti, jos on vielä fiksua, niin tehdään vielä toinen 3 kuukautta massaa ja sitten ollaan jo aika lailla pitkällä kesässä ja sitten siitä dietti. Mutta kun tehdään massaa, niin mä haluaisin painottaa sitä, että ei tehdä sitä niin kuin tiedäksää, ei tehdä sitä silleen, että saadaan vaan mahdollisimman paljon painoa, vaan että pitäisi olla kuitenkin sen näköinen, että paikat lohkee kivasti ja että se olisi niin kuin järkevää tekemistä.
Joo, toisko sä sanoit tuosta, että on niin jatkuvaa kipua oli sen tyrän kanssa, niin mulla kanssa murtui varvas. Ja mä ollaan itse asiassa ihan samassa vaiheessa, eli mulla on jo 3 viikkoa sitten, vai olisiko jopa 4 nyt, 4 viikkoa varmaan, sit kun varvas murtui. Ja vielä 2-3 viikkoa pitää niinku höntsätä ja hillata. Et kyllä mä niinku, nyt mä oon bodannut paljon, että kun mä tein nyrkkeilyä pääsääntöisesti ja vähän sen sivulla sitten bodailin, niin nyrkkeily jäisi kokonaan pois siksi aikaa, kun siitä se tavallaan tulikin, että rasitusmurtuma. Joo. Niin nyt sitten bodannut yläkroppaa, niin on kyllä turvunut aika nopeasti takaisin, että se lihasmuisti on vähän mä oon ottanut vähän ekstra testoa, mä oon ottanut 2 millitestoakin tuohon. Niin, Joo, siis kyllä. En mäkään, niin kuin, anteeksi, en mäkään niin kuin, ihan siis natua, että pelkällä testolla mäkin menen tällä hetkellä. Joo, mutta lihasmuisti. Joo, lihasmuisti ja hirveän sellainen latautuminen on ollut tässä, että sit, kun pääsee lähteä. Kun tiedätkö, kun se on erilaista olla urheilijana tai tämmöisenä aktiivisena ihmisenä tavalla pois liikkeestä, kun se ei ole niin kuin, että sä oot sairas. Kun sä oot sairas, niin se on ihan eri juttu. Nyt kun sä tavallaan pystyisit, mutta sä et saa, niin se on vähän semmoista koko ajan, että mä oon joutunut vähän niin kuin fuskaa mun ajatuksia tietoisesti, että hei, tee nyt näitä juttuja mieluummin tässä, että jotain semmoista tekemistä, että mä en niin kuin lähde aktivoimaan tuota jalkaa. Mutta tietysti tämä on ensimmäinen kerta, ihan ensimmäinen kerta, kun en mä nyt ihan täsmälleen kuuntele lääkärin ohjeita. Ehkä mä vähän cheataan, eli liian aikaisin on liikenteessä. Mutta en kuitenkaan revi ja raasta itteeni niin kuin liian aikaisin. Eli jokaisesta leikkauspisestä, mä oon ikinä tahansa ollutkaan, niin mä en ole ikinä kuunnellut mitään auktoriteetin sanoja, vaan mä oon ihan helvetin nopeasti lähtenyt tekemään uudestaan treeniä ja bla bla bla. Silloin kun mulla leikattiin kiertäjä, niin jos mä nyt en väärin, se on YouTubessa kyllä, eli mä 10 viikkoa leikkauksesta, niin mä olin kisoissa nostamassa 215-220 kiloa. Ja mä tein siitä jokaisesta penkkitreenistä videon. Treeni 1, treeni 2, treeni 3. Kuinka alhaalta sä joudut aloittaa sen leikkauksen jälkeen? 60 kilosta. Tosi maltillisesti. Joo. Mutta sitten ne tietysti nousi aika nopeasti ylöspäin. Mutta se oli sellaista kielikekkelä tuulta ihan helvetin typerää. Se olisi voinut antaa periksi ihan mistä kohtaa tahansa. Joo. Se on jotenkin tyhmä, kun sä oot nuori ja sulla on aikaa. Siellä on sulla vasta onkin, hei mä oon 20, mulla on 20-30 vuotta aikaa. Mutta sä et malta, kun gainsit lähtee. Nyt on pakko mennä, ei voi viikkoa lepää, tiedät sä. Nyt sulla on 30 vuotta, sä et voi antaa viikkoa sille. Mutta sitten kun sä oot 3-40, sulla on enemmän kokemusta ja järkeä päässä, ja sulla on vähemmän aikaa, niin sit sä kyllä lepäät, sit sä ymmärrät sen. Joo, se on hassu juttu. Se on hassu juttu, mutta mä oon joskus ajatellut, että jos niinku tavallaan sais tämän niin kuin tietotaidon, mitä tällä hetkellä on, kokemuksen tuomaa viisautta tästä kaikesta treenaa. Voinut viedä eteenpäin tuota punnertamista esimerkiksi. Katkes vähän, eli kaiken tietotaidon olisi saanut nuorella iällä, niin... Niin, siis jos nyt pääsisi tästä niin kuin taaksepäin, niin jos olisi tämä kokemus omasta kropasta, mitä nyt on, niin luoja yksi tietää, kuinka pitkälle sitä punnerusta olisi voinut viedä vielä. Joo, tai ei edes välttämättä omasta kropasta, vaan onhan näitä yksilöitä, jotka on saanut heti jonkun tietotaidon mestarin. Nyt ekana mulla tulee mieleen Mike Tyson, silloin se Gus, se nyrkkeli, ja kuinka vanha se oli silloin, kun se tapasi 70-vuotissa, silloin, että se oli jo silloinkin vanha, Mike Tyson kuin 14, ja se lähti siitä pojan klopista sit luomaan ja louhimaan semmoista konetta, ja sillä oli se tietotaito siihen. Niin se ei ihmekään, että tulee tämmöisiä superchampeja, kun sä otat sen täydellisen prodigin siitä, sen täydellisen tyhjän koneen, johon sä lähdet vaan niinku installoimaan niinku tekniikoita ja kaikkea. Et onhan meillä tämmöisiäkin yksilöitä niinku kehon rakennuksessa. Esimerkiksi nyt Phil Heathkin pääsi aika nopeasti nuorella iällä niin kuin Jay Cutlerin silmien alle ja tälleen, sai heti semmoisia pro-tyyppejä ja sillä oli se lahjakkuus ja sillä alettiin heti niin kuin
tekemään asiat oikein, koska kun me aloitettiin esimerkiksi, no sulla on vielä pidempi tausta, niin kuin missä, mutta kun mä aloitin bodaamaan, niin mä luin bodybuilding-lehtiä tiedessä, mä menin lehtipisteestä opiskelemaan kehorakennusta. Että niin, mutta tässä on se ero meissä, että mulla on niin, tämä kuulostaa ihan siis vammaiselta, suoraan sanottuna. Mulla on niin kova auktoriteettiongelma, että en mä ole ikinä lukenut niitä lehtiä, en mä ole ikinä katsonut niitä ohjelmia, en mä ole ikinä kuunnellut kenenkään neuvoja. Mä oon mennyt perse edellä puuhun, ja aina kun se tikku on siinä holeen mennyt, niin sit mä oon pakittanut vähän matkaa ja koittanut mennä toista reittiä ylöspäin. Joo, ei siis sillä tavalla, että mä olisin kaiken saanut itse niin kuin tehtyä ja että minä yksin olen kaiken. Mä oon kysellyt paljon, mä oon ollut utelias, mä oon kuunnellut paljon, mutta suoranaisesti niin kuin, neuvoja minä en tosi harvoin kuuntele. Eli vaikka siis joku olisi nähnyt mussakin jonkun, joku penkkipunnarruksen niin kuin, vittu, multilahjakas valmentaja, niin tiedätkö, mä en olisi pystynyt ottaa vastaan niitä. Mä oon vaan persoonana niin idiootti, että mä en niin kuin osaa ottaa niitä asioita vastaan niin kuin keneltäkään. Muuta kuin kokeilemalla itse. Oli sulla jotain, on sulla joku, keneltä sä kysyit neuvoja, kehen sä sitten luotit tai keneltä sä sitten suostuit ottamaan? Et sä ole kaikkea keksinyt, että miten nostain penkkipunnerus, vaan jostakin sä oot kattonut, oppinut, nähnyt. Niin ketä ne oli sitten, keneltä sä sit suostuit ottamaan jotain suuntaantavaa? Niin, ajattelepa, että se on niin hassu juttu, että kun mä rupesin treenaamaan niin aktiivisesti, mä rupesin käymään punttisalilla ton nyrkkeilysession jälkeen, niin minä ja mun serkku mentiin sinne, ja mun serkku aika nopeasti sit hävisi siitä, se ei jäänyt siihen kiinni, mutta mä sitten niinku jäin siihen ja siellä treenas niinku isoja ukkoja siinä salilla. Mä muistan siis, no yksi niistä varmaan tunnet sinäkin, Juha Harju, sanooko mitään. Joo. No se oli siellä voimiensa tunnossa silloin, kun mä aloittelin, niin se oli 20 jotain. Ja mä muistan sellaisenkin tilanteen, että kun mä halusin, salilla oli vain yksi penkki ja mä halusin tulla siihen penkkaamaan ja kysyin sitten tietysti rohkeina, että no pääseekö mukaan penkkaan, ne oli kanssa just aloittamassa. Sanoin, että joo, totta kai pääsee, mutta tangosta ei oteta kyllä yhtään sitten rautaa pois. Miksi noin sanoa? Ei tolleen saa sanoa. Niin, mutta siis se aikakausi oli eri. Se oli ihan erilaista. Siis se silleenkin, että kun sä sanoit, että oonko mä kattonut ketään ylöspäin, niin tiedätkö, se oli päinvastoin. Mulla tuli sellainen vitumoinen uho, tiedätkö, niitä äijiä kohtaan. Ne oli silloin 200 ukkoja. Ja ne sanoi, Hallu, sä et ikinä tuu ole tällainen. Vittu, sä et ikinä tuu nostaa tällaisia. Susta ei ikinä tuu sellaista tai tällaista tai tollaista. Ja sitten mä uhosin. Mä sanoin, että vittu, tiedätkö sitä mitä? Mä tuun nostaa enemmän kuin teistä yksikään. Mä rikon teidän joka ikisen ennätyksen. Ja mä rikoin ne. Mutta se tietysti se lähti sellaisesta, tiedätkö, vittu perse edellä puuhun menemisestä. Runtattiin vittu vaikka 7 kertaa viikossa penkki. No, whatever. Mutta sitten se alkoi sieltä harjaantua, tiedätkö, silleen, että mikä toimii mulla. Moni katsoi mun treenejä. Vielä siis silloinkin, kun mä laitoin pakkotoistella niin Alberto-nimimerkillä niin kuin jotain videoita, niin siis mä olin silloin jo 200 kunnossa pyöreästi, niin moni katsoi, että vittu sä treenaat päin helvettiin, että ei tollasta kannata tehdä, eikä tollasta. Ja sen, mä en ole ikinä, niin kuin sit, mulla on jäänyt vähän sellainen, että mä en neuvo ketään. Eli jos mä jollekin kerron, miten mä näen asian, niin mä kyllä hyvin tarkasti sanon, että tämä on vaan mun näkemys tästä asiasta. Älä välttämättä, tai ei välttämättä toimi sulla, mutta tämä on mun näkemys tästä asiasta. Se on ehkä se, mitä tuo koko tie on maksanut. Et mä oon tosi huono neuvomaan ketään. Mutta mä oon ihan oikeasti itse oman kroppani kautta mennyt, niin kuin löytänyt itselleni sopivan tapan treenata. Kokeillut paljon erilaisia asioita. Entäs bodaustreeneissä sitten, otit sä sieltä niin kuin ketään
keneltäkään. Niin kuin no mä lähdin katsoa silloin, kun mulla meni rintapaskaksi ja sitten se podaus on ollut aina niin optio numero 2. Niin kyllähän mä nyt oon nähnyt, kun mä Meijerillä reenasin, oon nähnyt mitä podarit tekee, mutta en mä sellaista treenejä ole tietystikään tehnyt. Mutta sitten mä kävin vähän vierailemassa tällaisten niin kuin menestyjien treeneissä mukana. Mä kävin vähän Peter Vileniuksen ja Maikin treenejä vähän utsimassa ja kokeilemassa. Ja Testotimon kanssa kävit kans treenaamassa. Joo, ja sitten kyllä esimerkiksi. Mutta just tällaisia, ja sitten ootas, mikä tää oli, tää Markus Heinonen. Sen kanssa tuli reenattua paljon ja sieltä niitä tipsejä niin kuin sit jotenkin niin kuin sai. Mutta sitten mä treenasin aika pitkälti niin kuin kuitenkin yksin. Ja vuonna 2016 toisella puolella niin sitten mä rupesin treenaamaan Maikin kanssa. Ja kun mä treenasin Maikin kanssa, niin sieltä hän sitten sai ihan helvetisti. Eli oli silmät ja korvat auki ja tavallaan kun mulle oli sellainen epäonnistuminen, se oli mulle epäonnistuminen, jos ei se toisto tullut sieltä. Se oli, koska mä olin voimailija. Jos ei mä onnistunut mun toistossa, niin sehän oli epäonnistuminen. Mutta sit kun sitä tehtiin aikansa, niin sitä tajuskin, että vittu, se on ideakin mennä sinne epäonnistumiseen. Tehdä niitä toistoja niin kauan, kunnes sä epäonnistut. Ja tehdä niin kuin sellaisella tavalla, ja sekin oli niin kuin tavallaan sellaista filosofista ajatuksen muutosta, että sun täytyy niin kuin tietyllä vittumaisimmalla tavalla treenata, ei sillä kropalle niin kuin taloudellisimmalla tavalla. Kun sä vaikka teet hauviskääntöä, niin sunhan tekisi vittu mieli heilaa, että mä katson, kun mä keen 100 kilolla. Mutta kun sit oikeasti tehdään hauvista ja se niin kuin maailman vaikeimman, vaan vaikeampi. Älä liiku yhtään, vaan tee vaan vittu väinä vaan se yhdellä lihaksella. Eikä pelkästään, että sä et liikuta muita kehon osa-alueita, vaan sä jännität sitä lihasta koko niin, ajan. Aivan, tavallaan, että sä flexat hauista ja näytät sitä. Joo, ja samaan aikaan sä teet koko sitä. Niin, just kyllä, näin. Ja tätä ei jengi tajua, että kun mäkin tein joskus hauista käytöön 10 kilon käsipainoja edelleen. Ja mä tarvin 20 kilon tangon, niin mä voin tehdä hauista käytössä aina ja kasvattaa hauiksiin. Mutta mä teen sen intensiivisesti, puristan sitä, että se on ihan... Se on ihan eri asia kuin vaan heiluttaa. Kyllä mä voin ottaa 60 kiloa hauiskääntötankoa ja lähteä rykkiä se 10 toista. Niin, kyllä. Mutta se on painojen heiluttamista, se ei ole podaamista. Mutta se tavallaan, Maikki niin kuin ehkä vähän rikkoi sen kananmunan kuoren sitten siinä kohtaa, kun podaamisesta ruvettiin puhumaan. Mites muuten elämässä kun menee? Mä itse havahduin tässä eilen yksi päivä, kun mä oon tämmöisessä autotallissa tällä hetkellä, täällä mun toimisto. Mulla on ikkunoita täällä, joten tää on vähän synkkä. Ja mulla on siis kirkkaat... Niin, sä oot sisustunut hyvin, sulla on kaikennäköisiä tällaisia tissikuvia tuolla. Joo, tissikuvat siellä. Tässä on niinku isot ledit ja valot ja tälleen, mutta mun pitää mennä välillä ulos, tiedä tästä, että mä saan niinku tauon. Mä haukkaan raitista ilmaa ja mä tuun tästä aina pihalle ja tuossa on hirveän semmoinen niinku kirkas valo tulee. Ja mä menen tosi useasti tuohon pihalle, tässä on niinku tie, se on aika rauhallinen tie, tosi hiljaa ja autot. Ja tuossa on pieni kauppa, maailman kivikautisin kauppa, mitä vittu voi olla, tiedätkö, kiviset suorat ajoilta, sen tason sen kauppa, tiedätkö, siellä on muutama säilyke ja 3 porkkanaa ja 2 banaania ja kananmunia ja tämmöisiä vettä, vähän se pari kaljaa kaupassa. Mutta mä menen tähän aina, tuohon tielle ja tuohon kaupalle, ja mä menen siihen hengailemaan. Musta on tullut sellainen kauppahengari. Tiedätkö, kun sä näet jossain ABC-llä, tiedätkö, ja jengi menee sinne, mennään ABC-lle kahville, niin mun juttu on nykyään. Mä tajusin eilen, että ei vittu, että musta on tullut tämän tiehengari. Mä menen aina tämän näköisen poltan savuketta sinne, ja tatuoitu gringo vaan, ja mä oon täällä kadulla. Mä vahdin sitä katua, kun joku Rottweiler tälleen, niin että... Tiedätkö, sen katu hengaa ja tiedät, se musta tullut. Okay. Ja mä juttelen, mä naurahdin ja hymähdin samaan aikaan, kun mä mietin tätä, että mun kielitaitokin on kehittynyt sille pisteelle, että kaikki tietää, kuka mä oon tässä. Niin kun, ja mä heitän small talkin, joo, miten menee veli, miten veli meni, tiedätkö, mä puhun tällaista portugalia.
täällä paikalliselle, paikassa, jos ei ketään muut gringoa, ei täällä ole, täällä kaikki kysyy, että mistä sä tuut ja miksi sä oot, ja mietit, että jos sä ihan keskellä Suomen mettää olisi joku brasilialainen, kyllä sä olisit silleen, mitä vittua sä täällä teet, mä hiffaan, että on Helsingissä, mutta täällä, niin mä oon samassa skenaariossa täällä, että mä oon täällä sellainen katuhengäri, kaikki tiedät, että tää on tää gringo, tiedätkö, ja toi seisoo aina tossa, ja tiedätkö, että siellä on aina asiat hyviä, mä vaan repesin, että musta on tullut just semmoinen, tiedätkö, kun jengi jossain ABC:ltä, jossa istuu. Ja mun tauko on se, että mä menen tuohon kadulle seisomaan ja tuijottelen, kun jengi menee siitä ja morotan kaikille tutuille siitä, tiedätkö? Mutta tiedätkö, elämä on siitä hassu asia, että se muuttuu. Ja kaikki tällaiset, nämä on tällaisia eri aspekteja, mitä niin kuin säkin nyt susta on tullut hengari, me muututaan sen mukana. Eli mikä tahansa pieni asia, jotain muuttuu meidän elämässä, niin se muuttaa jonkun verran meitä. Oli se sitten askeleen mihin suuntaan nyt sitten tahansa. Mutta jopa tuollaiset niin kuin pienemmätkin muutokset, niin ne alkaa näkyä tuolla tavalla, että susta tulee hengari. Ja se ei siis mikään huono asia, en mä sitä sano, mutta tuskin sä olisit voinut kuvitella vaikka muutama vuosi sitten, että vittu mä istun tuolla kadulla ja katson ihmisiä. En yhtään, niin. Mutta se on vaan näin. Elämä on hassu siitä, että sitä voisi kuvitella, että mä oon kokenut kaiken, mä oon saanut kaiken, mä oon oppinut kaiken, mä tiedän kaiken, mutta sä et ikinä tulee valmiiksi. Aina tulee liikkuvia, muuttuvia tekijöitä. Sullakin oli nyt muutoksia. Sä muutit, eikö niin? Sä oot nyt kauheessa asunut uudessa paikassa. Tämä asunto on ollut mulla, niin mulla on ollut asuntokirjat tässä vuoden. No nyt mä oon aika lailla melkein vuoden asunut. Mutta sä myit sen sun vanhan ja... Joo, mä myin sen mun vanhan ja sitten mä ostin tämäkin on vaan sijoitus. Eli mä ostin rikkinäisen omakotitalo, kaikki, mä tein sen täysin uusiksi. Ja sitten sä tiedät, että Suomessa on se systeemi, kun asut 2 vuotta, niin saat ilman niin kuin, mahdollisesta voitosta saat verovapauden. Niin mulla on vielä vuosi tässä ja sitten mä myydä pätkäytän tän ja mitä sitten elämä tuo tullessaan, niin I don't know, mutta mä sama, jollain aspektilla toteutan samanlaisen projektin, mutta asunko siinä sitten itse, en tiedä, mutta luultavasti ostan jonkun kiinteistön ja remontoin sen. Ja itse mä ihannoin, kun mä oon vähän sellainen peukalla keskellä kämmentä, tiedätkö, että kyllä minulla tuossa jotain perusjuttuja, rakennusjuttuja, olen ollut raksakoulussakin Amerikassa oli ja tälleen, mutta niin kuin, mulla on tämä farmi, täällä on hirveästi rakenneltava ja kaikkea. Mun ei vaan kannata itse lähteä rakentaa tai opettelemaan, koska siihen menee niin paljon aikaa, se lopputulos on huonompi ja mä pystyn ostamaan 35 eurolla itselleni 8 tai sanotaan 9 tunniksi ihmisen rakennusmestarin töihin tänne, tiedätkö? Mun täytyy nyt painottaa asiaa, että siis minullahan on rakentaja. Mulla on palkollinen, ketä tekee tätä. Okay. Eli minulla on työllistävä vaikutus tässä asiassa. Okay. Kyllä. Tämä on niin kuin silkkaa sellaista kakkostyö. Miten se sanotaan? Sä tykkäät. Aktiivista tuloa. Toi jotenkin vaikuttaa vaan siltä, että sä tykkäät tehdä tolleen ja vähän niin kuin tehdään vähän tässä tälleen ja näin. Onko toi semmoista, mitä sä niin nautit? Saat sitten mielellään. Joo, silloin kun nämä onnistuu. Mä saan ihan ainahan joku iso projekti, kun onnistuu, niin sä tiedät se itsekin, että menee maaliin. No mä en onnistunut ikinä missään, mutta joo, mä voin kuvitella. Joo, then in case, mutta... mihin tahansa, missä liikkuu näin isot rahat, siis puhutaan sadoista tuhansista euroista, niin aina on riskit olemassa. Enhän mä niin kuin aina ole tälleen lungista, että ai vitsi, kun jeppis kiva jee, ei tässä mitään hätää. Mutta mä koitan luoda itselleen sellaisen positiivisen. Mulla on hyvin tarkka visio, miten nämä hommat hoidetaan. Ainahan ne ei mene silleen, mutta silloin... Kun ei mene silleen, mä pyrin tekemään korjausliikkeitä ja pyrin pysymään siinä visiossa. Niin, kyllä mä aika luottavaisin mielin olen niin kuin omaan tekemiseen. Mä tiedän, uskallan sanoa, että tiedän mitä teen. Joo.
No eikä nuku työssä hyvin, vaikka on isoja summia. No ei se, se on vähän silleen, että ihmisellä se on jotenkin hassu juttu, että teekö paskan määrä on vakio, oli se sitten mistä syystä tahansa. Eli jos ei se nyt sitten sattuisi olemaankaan niin kuin rahapuolelta, niin kyllä jostain syystä aina vähän harmittaa. Näin se vaan menee. Paskan määrä on vakio. Se on vähän niin kuin, tiedätkö, se menee ylös ja alas. Joskus on vähemmän, joskus enemmän. Täytyisi vaan osata enemmän nauttia niistä hetkistä silloin, kun sitä paskaa on vähän vähemmän tuulettimessa. Silloin, nyt just tällä hetkellähän kaikki on niin kuin suht fine, niin kyllä mä nautin niin kuin siitäkin hetkestä, ei siinä mitään. Mutta kyllähän tietynlaista harmia meiltä löytyy elämästämme ihan kaikilta, ainakin aikuisilta. Joo, mä oon paljon tässä, mulla oli vähän vaikea vuosi, nyt alkaa vähän helpottaa ja mä osaan tosi paljon heijastaa nyt, että jos mulla tulee sellainen, että paskan vakio fiilis, että jostain mun menee päivä tai hetki pilalle, niin mä mietin, että no nyt on kyllä asiat aika paljon paremmin, mitä ne oli tuossa aikaisemmin tänä vuonna. Että oli paljon riitaa, parisuutta, sun muuta kaikkea. Ja sit mä oon tehnyt tosi paljon nyt taustatyötä podcastien puolesta. Mä oon haastattelu eri ihmisiä, käynyt tosi paljon niin kuin historiaa läpi heidän elämästään, mitä heille on tapahtunut, ne on ollut vankilassa, sun muuta, tämmöisiä keissejä. Niin mä osaan aika paljon heijastaa, että no, oli noillakin aika paskaa ja ne pääsi siitä yli ja ne tuli kertomaan tänne. Mä yritän heijastaa tosi paljon itse joka päivä sillä lailla, että asiat voisi olla huonomminkin. Ja sitten näkeekin, kuinka hyvin mä näen sen jälkeen, kuinka hyvin mulla on asiat, mä oon terve ja kaikki menee. Hei, mulla on työ, mulla on perhe, mulla on kaikki turvani. Että jos joku nyt harmittaa, niin pitää vaan nähdä niitä hyviä asioita, huomaa, että ei kyllä kaikki ihan hyvin. Se on juurikin näin. Jos sä aloitat, niin kuin mulla on paljon itselläni sellaisia tietynlaisia paskoja juttuja, missä mulla on työstettävää mun omassa elämässäni. Ja ne menee vaan yksi askel kerrallaan. Ne on helvetin hitaasti, mutta kuitenkin yksi askel kerrallaan. Mutta kun sä just tavallaan, kun sä sanot, että kun sä tavallaan osaat käsittää, että vaikka sulla on joku harmittava juttu elämässäsi, mikä nyt on päällä, niin sulla on perusasiat kuitenkin ihan hito hyvin. Jos ruvetaan olla jostain niin kuin, tiedätkö, sillä, että otetaan yksi perusasia pois, tai iso perusasia, otetaan terveys sulta pois. Yep. Sä et pääse sängystä ylös, sä et pääse itse vessaa, tai sä et voi pyyhkiä omaa persettäs, tai sä et pääse kävelemään tuonne ulos. Otetaan se sun pois. Ja otetaan sitten, sä voit saada sen hyväksi sen asian, mikä sua nyt ikinä piinaakaan. Ja kun sä käsität sen eron, mikä siinä on, niin se on ihan mieletön. Et kun sulla on kuitenkin, vaikka sulla olisi ympärillä olevia asioita, mitkä ei ole ihan jiirissä, sulla on perusasiat kuitenkin ihan helvetin hyvin. Sulla on duunia, sulla on rahaa, sulla on puoliso, kenen kanssa sä tuut toimeen. Sulla on normaalisti normiasiat kunnossa. Mutta kun me otetaan tällainen asia pois, että vaikka vittu sä et näe enää, niin helvetteet asiat menee paljon, paljon vittumaisemmaksi. Mm. Ja kun näistä pienistä asioista, mitkä on meille täysin itsestäänselvyyksiä, kun meiltä otetaan ne pois, niin sit sä vasta tajut, että mitä helvettiä, että miksi mä vittu edes kehtasin valittaa vittu tuossa viikko sitten. Nyt mulla ei toinen silmä on sokea. Vittu mä voin ajaa autolla ja vai mitä lienee. Aika hyvin, että jos sä mietit, että sulla on joku ongelma, mä aina teen tätä harjoitusta kanssa, että eli jos sulla on joku ongelma, joka vituttaa sun elämässä, jos sä pystyt ratkaisee sen ongelman itse tekemällä jotain työtä tai askaretta tehtävää, niin se ei ole ongelma. Silloin se vaan tarkoittaa, että sulla on duunia tehtävänä. Ongelmia on ne, joihin sä et pysty työlläsi ja panostuksellasi mitenkään vaikuttamaan. Joku kuolee, niin että sä voit parantaa, että se on siinä, se on se. Mutta jos sulla on lasku, että tippuu postissa, no mä vittu menet töihin. Se on siellä, se on duuni, niin, kyllä. Duuni, hä? Niin kuin, että pitää aina miettiä, mistä sitten sen, jos sä pystyt vaikuttaa siihen, no, sä tiedät, mikä se ratkaisu on. Sä tiedät sen itse, että niin et, ei vaan kun tekee. Mutta jos me siirretään tuo mentaalipuolelle, eli meillä onkin joku henkinen issue, mikä me tiedostetaan. Mutta kun ne on sellaisia asioita, minkä eteenhän sä voit tehdä helvetisti duunia, mutta ne ei siltikään katsotaan. Eli sä voit vittu manipuloida omaa ajatustasi
vaan tiettyyn pisteeseen asti, mutta se ei välttämättä ole sellainen, mikä poistaa sen issuen sieltä kokonaisuudessaan pois. Niin se, että sä saisit niin kun, et, tavallaan niin kun ymmärryksen siihen, että jos sä teet vaikka, sulla on se sun asiasi, mikä on ja pysyy, ja se ei ole fyysinen asia, niin jos sä teet vaikka just näitä perusteellisia harjoituksia, teet sä vaikka päivässä, sä kiität, mulla on tapana, mä kiitän 5 eri asiaa mun elämästäni, mä puhun ääneen itseni kanssa, että mistä mä oon kiitollinen, niin se jo niin kuin tavallaan auttaa sua ymmärtämään, että perusasiat on ihan helvetin hyvin. Sulla on joku asia tai ehkä jotkut asiat, mitkä on vähän kenollaan, mutta no matter what, ne on siellä ja katsotaan, mitä niiden kanssa tapahtuu. Mutta nyt just tällä hetkellä sä et voi muuttaa niitä asioita, sä et voi tehdä niille mitään. Älä anna energiaa niille, keskity tähän hetkeen, keskity tähän päivään ja sulla on oikeasti asiat tosi hyvin. Näin kun pystyy ajattelemaan aina, niin ei olisi stressiä, ei olisi minkäänlaisia odotuksia tai mitään sen sellaisia. Jos pystyisi elämään vaan niin tässä hetkessä, mutta ikävä kyllä se ei ihan aina mene näin. Mitä tällaisia asioita sun tulee mieleen tai sä osaisit heijastaa tai pystyt kertoa sun omasta elämästä, mitkä on semmosia, mitkä vaatii, kun sä sanoit, että sä tiedät sun ongelmia, ja sä työskät niitä ja ne menee päivä päivältä pikkuhiljaa paremmaksi, niin kun nää on jotain isoja vahvoja persoonallisuuspiirteitä tai traumoja esimerkiksi, mutta mitä tämmöisiä sulla on, mitä sä voisit sanoa, minkä kanssa sä itse yrität työskennellä nyt niin kun hitaasti ja muuttaa. Ja toinen kysymys mulla on sulle tässä, jatkokysymys, ja sitten yleinen vielä ehkä vastaus, niin kun, että sitten on vielä semmoisia isompia piirteitä, mitä muut ihmiset toivoo sussa, että jokaisessa missä on virheitä. Meillä on jokaisessa virheitä. Tosi usein toiset ihmiset huomauttaa sun virheistä, sun persoonallisuusvirheistä, ja ne toivoo, että sä muutat sen, että se poistuu susta. Se on tosi vahva, ja se on myöskin ehkä joku piirre, josta sä saatat saada jotain hyvää, ja sit sun täytyy miettiä se, eli tää kolmas juttu pointti on se, että onko sulla velvollisuutta, tai pitääkö sun muka muuttua toisen toiveesta, muuttaa sitä pahetta, vai onko se vain, että ne ei voi hyväksyä sitä sun pahetta, koska jokaisessa meissä on, tai paheet, tai virheet, errorit, meissä on jokaisessa. Että missä se raja menee, että sun pitää työskennellä sen kanssa, pyrkii muuttumaan muiden vuoksi, vai pitääkö, vai pitääkö meidän kaikkien tehdä, vai itsestämme onnellinen löytää sellaiset ympärille olevat ihmiset, jotka kestää ja pystyy sietämään sen sun virheen? No se... Tuo on hyvä kysymys. Koska näiden kanssa mä itse työskennellyt todella paljon tänä vuonna. Niin kuin, tää on joo, niin... no kyllä, se on itselläkin. Ja mun mielestä se on sellainen duuni, mikä ei ikinä lopu. Et mulla vähän niin kuin... mä työskentelen itseni kanssa sillä tavalla, jos mä en mene yksityiskohtiin, mutta mä pyrin tekemään itsestäni paremman version. Paremman version siinä mielessä, että mä havainnollistan mun virheeni, mun ajatusvirheeni. Eli kuinka, missä kohdissa minä olen toiminut väärin, missä kohdissa minä olen ajatellut väärin, missä kohdissa minä ajattelen väärin. Mä työstän näitä asioita itsessäni. Ja nehän ei ole ikinä mitään yksinkertaisia asioita, vaan ne on, silloin kun sä yrität muuttaa peruselementtejä itsestäsi, niin se on vaikeaa. Ja tuskin edes mahdollista sillä tavalla, että et ikinä ajattelisi samalla lailla, mutta sä voit mahdollistaa itsellesi sen ensimmäisen tunnereaktion. Eli kun sä kohtaat sen saman tilanteen tai samankaltaisen tilanteen 10 sekunnin ajan, sulla tulee ensimmäisenä tulee se ihan primitiivi ajattelutapa, miten sä oot aina ennenkin toiminut. Mutta jos sä osaat olla tarttumatta siihen, vaan ja annat loogisuuden tulla sieltä, se tulee vähän jälkijunassa, mutta annat sen loogisuuden tulla ja vallata itsesi ja tavallaan työstää sitä asiaa ennen kuin sä reagoit siihen asiaan millään tavalla, niin tämän kanssa mä itse teen.
Okei, tuossa on ihan hyvä työkalu meille kaikille. Mäkin olen ehkä ottanut tuota käyttöön. Eli kun joku sanoo jonkun asian, joka herättää susta varsinkin jotain negatiivista tunnetta, vihaa, suojautumista, puolustautumista, mitä ikinä sanoo, niin että se lähtee sille voimakkaasti takaisinpäin se verbaalinen ulosanti, niin ennen kuin antaa sille valtaa, niin 10 sekkaa hengitä rauhassa, pitkiä hengityksiä, rauhoituu. Niin, ja siis se tosiaan, että kato, kun ei tällaisia asioita, mitä mä niinku työstän itsessäni, niin ne on niihin, muuhun ei koske, mitä mä nyt tämän selittäisin, mua ei ikinä ole silleen kiinnostanut, mitä muut minusta ajattelee tai miten muut minut kokevat. Mutta ne ihmiset, kenet mä päästän niin kuin mun sisälleni, niiden mielipiteet on tärkeitä. Ja niiden mielipiteet ja sanat, ne koskettaa. Ja vain ja ainoastaan ne ihmiset voi vetää mua niistä langoista, josta mä voin reagoida tosi nurinkurisesti. Koska se, että esimerkiksi jos me mennään tuonne baariin ja joku tulee roikkumaan mun hihassa, mulla on lehmähermo. Mua ei saa kiukustamaan ihan helposti. Mutta sitten taas sellainen ihminen, ketä tavallaan tietää, mistä narusta vetää, niin se saa minusta sellaisen puolen esiin, mistä mä en ole ylpeä. Ja silloin sun täytyisi osata miettiä, että onko tämä tämän arvosta. Annanko vain olla? Onko tämä, onko tämä sanoma sellainen, minkälaisena mä tämän otan? Reagoinko mä tähän väärin? Nämä on niinku sellaisia omia tällaisia kompastuskiviä, mitä koitan muuttaa itsessäni. Ja se, kun eihän se, älä nyt käsitä väärin, ei, kaikilla ihmisillä on merkitystä, mutta niin kuin, mulle ei ole hirveästi sillä niin kuin merkitystä, että jos joku mulle tuolla vastaan tulee kassalla ja sanoo, että vitun mustalainen, ei sillä ole mulle merkitystä. Tai että joku sanoo, että vittu sä oot paska jätkä alle. Ei se kosketa, sillä ei ole niin kuin sellaista kosketuspintaa. Mutta se on joskus koskettanut, milloin sä vaihoittanut tai milloin sä kehityt, koska kyllä se, jos sun lapsella sait lapsia... Okei, se on edelleen olemassa. Niin, mutta se on edelleen olemassa minussa. Se on vaan niin kuin saanut sellaisen pienen aikajatkumon se, että mä reagoin siihen. Sillä ei ole sellaista sellaista niin sanottua kosketuspintaa muuhun. Eli sen täytyy niin kuin, vetämällä vetää hihasta, että se tietynlainen idiootti aktivoituu. Ja kun se ei ole sitten, se ei ole kellekään kiva. Jopa minä itse en pidä siitä, kun se aktivoituu. Mm. Eli siitä voi tulla sellaisia tosi hassuja. Mutta se on, niin kuin mä sanoin, mä koitan kehittää itseäni ihmisenä. Ihan siis niin kuin, ei se, että mä olisin niin kuin, vittu, musta tulee hyvä ihminen, ei, mutta vaan musta tulee toi paras tulee itsestäni. Kun mä just eilen, mä oon tehnyt just lähiaikoina aika paljon muutoksia mun elämässä, niin kuin arkisia muutoksia. Sen jälkeen, kun tää mun varvas murtui, niin mun tuli arkisia muutoksia, mä en voinut liikkua, mä olin enemmän paikalla, niin mun tuli toi. Mä aloin lukea kirjoja ja kuuntelen äänikirjoja, mä aloin kerää tietoa ja halusin kehittyä. Ja sitten kun mä en pystynyt boksausta tehdä, niin mä ajattelin, että mun on pakko kehittyä urheilullisesti. No mennään treenaamaan yläkroppaa. Mä oon bodannut, mä oon syönyt paremmin. Eli mä aloin heti syömään paremmin, mä aloin treenaamaan enemmän, mä aloin keräämään lisää tietoa ja mä aloin inspiroitumaan taas pitkästä aikaa enemmän mun omasta työstäni. Ja mä opin sen, että okei, mä tein tosi pienen panostuksen siihen, että mä joka päivä tein jotain kehittävää. Että mä kehityin en pelkästään niin kuin bodauksessa urheilullisesti, vaan mä halusin kehittyä töissä, urheilullisesti, parisuhteessa, henkilökohtaisia persoonallisuusjuttuja, niiden kanssa jotenkin työskennellä, olla eläinten kanssa. Eli mä aloitin tekemään semmoisia, että joka päivä mä koitan
kehittyä monessa tai mahdollisesti jokaisessa noissa osa-alueessa, mutta mä en ole saanut vielä sitä rytmiä päälle, että aloittaisit joka päivä esimerkiksi. Sun päivä on aina vaan vitusti parempi, jos sä aamulla heräät, meet paastossa, tekee kardion tai vähän vatsoja tai jonkun liikkuvuusvenyttelyharjoitteen. Mä tykkään tosi useasti aloittamaan päivän sillä, mä menen aamun salille kuppikahvia naamaa, EAAt, tunnin treenaan, hikoilen, hypin, te hyppynarun boksaan, shadowboksaan, te vatsoja, te jotain tämmöistä, mobilisoivia liikkeitä. Ihan sama, kuinka paska päivä sit loppupäivästä tulee, niin mä tiedän nukkumaan mennessä, että no ei, mä ainakin kehityin tuolla fyysisellä osalla, koska mä teen sen aamun treenin. Joo, joka päivä aloittaa se silleen, ja sitten tulisi joku toinen, että tehdään vaikka töitä ja kehitytään töissä, ja sitten ollaan parisuhdeaikaa. Joka päivä, kun saa semmoisen lohkon luotuu ja pysyt siinä rytmissä, niin mä luulen, että se voi olla mulla semmoinen, mitä mä yritän työskennellä, niin kuin oikotie onneen, että mä menen illalla niin inspiroituneena nukkumaan, että vittu, tänään oli hyvä päivä, mä kehityin niin monessa eri osa-alueessa. Mä menen eteenpäin elämässäni. Tuosta saa paljon ja varmaan ton takia ihmiset, niin kuin tavallaan jotkut ihmiset ihan innossa niin kuin tekee töitäkin, että ne saa jotain aikaa, se tuntee itsensä niin kuin tarpeelliseksi ja näin poispäin, niin kuin tuolla aspektilla. Mutta se tosiaan, niin kuin sä sanoit, että ne on eri noita aspekteja, monta eri lohkoa, niin kuin mitä pitäisi kehittää, niin mähän treenaan siis joka päivä, mä kehitän itseäni, pyrin kehittämään itseäni joka päivä fyysisesti, mutta se, että jos olisi yhtä nopeata kehittää itsensä fyysisesti kuin henkisesti, niin vittu, mä olisin niin kuin miljoonasti parempi ihminen. Henkisesti itsensä kehittäminen on niin helvetin hidasta. Tai sellaista, niin kuin, kukaan ei tule taputtaa olkapäälle siinä kohtaa, kun jos sä korjaat vaikka jotain sun persoonassa olevia asioita, mitkä ei ole niin hyviä juttuja. Niin kukaan ei tule koputtaa sua, että vittu on ollut hyvä jätkä, sä et reagoinut tähän hommaan. Kukaan ei tule sulle sanoa kiitos siitä. Sä et niinku tavallaan ikinä saa sellaista tietynlaista sitä, että näet, että vitsi mua on kehittynyt. Vasta kun siinä kohtaa, kun sä kävelet sen tilanteen ohi ja kelaat vaikka parin tunnin päästä. Ei vitsi mulle, tuossa kävi just äsken tuolla. Enpä tarttunut tuohon. Tai mikä lieneekään. Kuinka järjestelmällinen ihminen sä oot? Niin kun sä syöt tietysti järjestelmällisesti, mutta onko sinulla jotain sellaisia tosi tarkkoja rutiineja, niin kuin aamuisin, että sä teet aina jonkun jutun juoman tai sä siivoot aina tähän aikaan? Kuinka järjestelmällinen sä oot? Oletko tosiaan siistiä ja kaikkea? Niin kun... Mä tykkään siistiydestä, mutta mulla ei oikein riitä aikaa eikä porttia, joten mulla käy siivoja. Mä oon aika huono, sanotaanko näin. Esimerkiksi niin kuin preppaamaan ruokia tai mitenkään tuollaisia. Mä oon aika huono siinä. Mä pyrin siihen, että kaikki on simpeliä ja helppoa niin kuin tehdä. Mutta en mä kyllä sanoisi, että mä oon niin kuin järjestelmällinen. Eli mä joskus, kun mä olin tuossa pitkässä parisuhteessa, mikä meni rikki, niin kun mä näin, kun se preppas ruokia ja laittoi niitä muovilaatikkoihin ja pakkasi niitä laukkuun ja niin kuin, tiedätkö, mä joskus nauroin, että ei helvetti, musta ei ikinä tullut tuollaista ihmistä. Kyllä mä sitten jonkun aikaa olen sitäkin tehnyt, mutta ei se ole niin kuin minussa, että mä olisin, en mä tykkää, mä tykkään, että kaikki on siististi, klimpsisti ja kaikki eesi, mutta mä en voi sanoa, että mä olisin järjestelmällinen. En. Tuomo, mitä kuuluu? Mitäs tässä? Ei mitään erikoisempaa. Me ollaan täällä Allanin kanssa keskusteltu persoonallisuushäiriöistä ja oman elämän ongelmista ja parannettu maailmaa ja tehty kaikista parempia versioita. Tunti itse asiassa ja puhuttu vain ainoastaan persoonallisuushäiriöistä ja parannettu maailmaa. Ongelmallisia miehiä kun ollaan. Niin... Pala kakku, niin ongelmallisia miehiä kummatkin, kun jakso tunnin keskustella tyhmästä aiheesta. Ai juma. Altsu, sä kävit jossain leffassa just tyttäres kanssa. Ai minä? Niin. Mitä mä käytin kattoo viimeksi? Mä käytin kattoo se Heavy reissu kuule viimeksi. Heavyn Big reissu. Ei ehkä suomalaisesta tuotannosta kaikkein parasta antia, mitä itse dikkaan katsoa, mutta...
niin kuin mä sanoin tyttärelle, niin sitä Jokeria, ootteko te käynyt kattoa? Joo, kävin kattoa. Oliko paha? Se oli niin joutui käyttää vähän kyllä niin kuin sellaista omaa mielikuvitusta tosi paljon, jotta siitä sai tehtyä edes jo katsottavan elokuvan. Se eka oli niin kuin mielettömän se hyvä. Se... No, en mä tiedä, se oli sellainen semihyvä, mutta se oli realistinen, se ensimmäinen oli realistinen. Tiedä, mun mielestä se... mä tykkäsin kanssa. Niin oli, mutta se idea, se konsepti olisi hyvä, millä rakentaa, mutta kakkonen elää vähän niin kuin mielikuvitusmaailmassa. Tämä on mun näkemys asiasta, mutta se oli jotenkin tosi weird. Ei hyvä. Käykö Tuomo katsoa sitä? Niin. En ole käynyt katsoa. Mä oon nyt itse asiassa, kun äijän kanssa puhuttiin silloin siitä, eikö me puhuttu sun kanssa, että se viimeisin Batman ja paska? Niin. Just. Mä katsoin nyt sen viimeisimmän Batmanin, mä katsoin sen loppuun. Niin sekin oli semmoinen aika realistinen, jos sen osas katsoa vähän eri näkökulmasta, kun mun oli pakko katsoa se sen takia, kun mä aloin katsoa Batmanin pingviinisarjaa, mikä on tullut HBOlle, niin et mä vähän tiedän, niin kun, että kun mä en ollut jaksanut katsoa sitä Batmania loppuun, ja sitten mä aloin katsoa pingviiniä, sitten mä olin silleen, että pitäisiköhän mulle vittu tsiikaa se. Sitten mä katsoin, kun se jatkuu suoraan se pingviinisarja, jatkuu sen Batmanin tapahtumista. Okay. Ja vittu mä sanon, että se on hyvä sarja. Siis Colin Farrell Batmanin tuo pingviininä, niin vittu ihan täydellinen rooli. Täytyy todeta tähän, että tiedät sä, mä en luultavasti katsoisi elokuvia juuri ollenkaan, jos minulla ei olisi tytärtänä. Se on teidän juttu. Mä en ole mikään silleen. Se on meidän juttu, joo, mutta ei mulla ole sellaista intohimoa niin katsoa, että vitsi mikä leffa, jee. Totta kai mä vielä katsoin Audin elokuvasta siinä, missä kuka tahansa muukin, ei silleen, mutta jos mulla ei tytärtäni olisi, niin tuskin katsoisin lähellekään niin paljon elokuvia kuin katson nyt. Mä oon ollut aina leffa-ihminen, mä oon kattonut aina tosi paljon leffoja ja tykännyt. Mutta onko teillä sellaisia elokuvia, että te olette nähneet sen, te olette käyneet leffateatterista pois ja te olette semmoisessa ihan oudossa energiassa, niin kuin inspiroituneessa tai silleen, että haluaa tehdä jotain, koska mä muistan, mä kävin katsoa semmoisen leffan kuin The Lawless. Ja mä muistan lopun elämää sen fiiliksi, kun mä tulin sieltä leffateatterista tulla. Se jotenkin, mä olin ihan kylmissä väreissä koko ajan. Mä olin, vitsi toi oli, niin kuin, että sitten niin sit kello jotain 12 yöllä ja sitten pitäisi mennä nukkumaan. Mä olin, että mä haluan vitsi tehdä jotain, mä haluan mennä jonnekin. Se ei ole mikään se niin inspiroiva, se on vähän surullinen se elokuva, mutta se jotenkin vaan niin kuin kolahti ja nostatti just tiettyjä tunteita mun kehossa sille hetkelle. Mä menin ihan semmoisiin niin tiloihin siitä. Onko teillä koskaan leffa antanut tämmöisiä fiiliksiä? Toinen kerta oli esimerkiksi, kun katsoin sen uuden Tuntemattoman sotilaan ja käytiin katsoa se leffateatterissa Suomen itsenäisyyspäivänä. Niin kyllä sen jälkeen oli hetken aikaa silleen niin kuin hiljaa, tiedätkö? No mäkin olin katsomassa Tuntemattoman sotilaan kakkosen, niin kyllä se vähän hiljaisiksi veti, jos olisi itse joutunut samanlaisiin tilanteisiin, niin vittu paskat housussa siellä olisi jo syrää varmaan kyllä aika monta kilometriä ennen kuin olisi tajunnut, että tapeltavahan tässä on. Mutta enikäis jo, kun mä katsoin elokuvateatterista Fast and Furious, se ykkösen, kun se tuli, se oli ihan uusi elokuvasarja. Mä muistan, että kun mä tulin ulos sieltä sen aikaisen tyttöystävän kanssa, niin lähdettiin pois. Se oli just Helsingistä tennispalatsista lähdettiin pois. Ja vittu, kun mun teki mieleen ajaa kovaa. Kyllä kiihdyteltiin ja kyllä mentiin niin saatumista joka puolelta. Ja toinen oli, käytiin katsoa se puolet 60 sekunnissa. Vittu, se oli taas sellainen samaan, että vittu kyllä, vittu kun mä vedän, vittu kun mä pääsen tästä ulos, niin mähän vittu. Meillä on muut katsovariksi. Se on ehkä mun mielestä yksi parhaimpia autoleffoja. Se
Ei oikein muistautuu. Siis tää on jotenkin ironista, koska mä eilen illalla, me tultiin myöhään, me käytiin treffeillä siinä ja tultiin myöhään kotiin. Mä olin, että pitäisikö olla vielä jotain pyörimään. Me ei ole pitkään aikaa kadattu mitään telkkaria ennen nukkumaan menoa, että me ollaan niin vähän vaihtu iltarutiineja sun muuta. Niin, sitten mä laitoin materiaalia, että mä laitan jotain höntsää, jotain semmoista paskaa, millä voi vähän hekottaa ja tarvitse vakavuutua, voi nukahtaa. Mä laitan Fast and Furious 5, se Fast 5, missä ne on Rio de Janeirossa ja itse asiassa ihan samoilla favelus, missä mäkin menin. Mä vaan, hei, mä kävelin tossa ja tiiätsä, ja just niissä paikoissa, mistä on kuvannut, mä oon ollut. Mut mä vaan katoin koko sen leffan ajan, niin kuin, että ei vittu, tää on paskalla. Tää on ihan paskaa. Niin mä mietin, että miten joku jaksaa katsoa. Mä mietin, että tää on, niin kuin, jos joku on huono elokuva, niin tää on vaan se vittu Grinch, tiiätsä, niin kuin nolo. Jotenkin koko ajan. Mä oon päässyt sit tunteista yli. Mä vaan jotenkin näin, että ei vittu, tää on hirveet sontaa. Se on vähän, jos jatkoa siitä tulee hirveästi, niin ne yleensä menee yleensä. Ja ainoa, että yleensä ne menee huonompaan suuntaan. Mä en edes muista, miten sen ykkösessä tapahtui. No, ne oli kaikki sellaisia nuoria kolleja ja totta, yksi niistä oli kyttä. Ai niin, joo. Sitten niin kuin tuli rosvo, joo, kyllä. Niin, kyllä. Niin, no mutta siis se, mun mielestä siinä oli hyvä tarina, hyvin toteutettu ja siinä se oli se, siihen aikaan se oli niin kuin tehty silleen, että se oli näyttävän näköinen se leffa. Mä dikkasin ihan kympillä. Itse kun olen tällainen bensalenkkari, niin kaikki tuollaiset kolisee tosi kovaa. Esimerkiksi se, sanos nyt, formulalla, eikö toi indie-leffa, missä toi, sano nyt, onko se nyt, mikä 66, venas nyt. Indie. Meillä on se toi. Ne ajaa niillä. Nyt tulee ihan, siis mä sen niin vähän hiilari, että sä oot laitut katkoksi. Oota vähän. Toi. Kertoo siis tämän Selbyn tarinaa. Parol Selbyn elämän tarinaa vähän niin kuin. Ja sitä kautta niin kuin tämän Ford GT:n tarinaa, kun se meni tuohon voitti. Muistaakseni 64, 65, 66 kisat. Sitä ennen oli voittanut ainoastaan Ferrari sen Le Mansin. Le Mans taisi olla muuten se leppon nimi. Se oli myös sellainen, mikä osui bensalenkkari jalkaan. Onko se leffa, missä on Matt Damon ja Christian Bale? Joo. En ole katsonut, mutta on pitänyt monta kertaa katsoa. Tykkäättekö te näistä tämmöisistä, näistä niin kun, kunnon mätineleffoista, niin kuin John Wickeistä, tällaisista? Joo, tykkään ainakin minä. Joo, on se joo. Siis sanotaan, että John Wick 1 oli ihan hyvä. John Wick 2 oli tosi kova. Sitten se alkoi kuulua. Mä en ole nelosta edes kattonut. Sitten se meni niin kuin vaan. Se oli jotenkin sellaista ihan kivan näköistä kattomista se ykkönen, ja sitten siinä on se ideakin, että joo, että vittu, tämä on tosi taitava kundi, ja tämä osaa pistää äijiä nippuun, mutta toki se ottaa pikkasen itsekin damakeen, ja olisiko se nyt ollut se kolmonen sitten, kun se takki oli niin kova juttu, että vittu, se meidän takki aukeaa, mä en jokaiseen skeneen, vaikka kuinka paljon räiskyy, niin takki pelastaa kai. Mutta mä tutkin sitä takkiä, sellainen takki on olemassa. Ne teki, että se on se satanan luodin kestävä puku, että mä en tiedä, onko siinä oikeasti siinä ihan leffas käytetty, että siinä olisi vähän niin kuin mainostettu sitä, että on tehty sen John Wickin myötä ilmeisesti sellainen luodin kestävä niin kuin puku. Jotain Kevlaria varmaan voi olla, aika jäykkä se meistä, sitten. Niin. Joo, mutta jokainen meistä tietää, että se iskuenergia on kuitenkin olemassa. Jep. Eli kun sieltä tulisi nyt vaikka yksi, tai tässä tapauksessahan tulee useampia niitä luotoja, niin jokaisessa on oma iskuenergiansa. Niin jokainen, kun se pysähtyy se luote, se pysähtyy kuitenkin sinuun, se iskuenergia, vaikka se lävistä sinua, se pysähtyy sinuun. Se kyllä jättää jälkensä, trust me. No mutta ne John Wickit ampuu vittu mun mielestä muutenkin. Ja alkaa ampua. Ne pitää katsoa sellaisella erilaisella silmällä ne leffat. Ne ampuu vittu niin yli. Varsinkin, eikö siinä kolmosessa, oliko se kolmosessa vai kakkosessa, kun sillä meni se sormi vittu siinä.
joutuiko se sen sormen poikkaseen vai mikä se poikkastiin vittu, kun muka vieläkin pystyy ja kykeni tekemään kaikkea, vaikka se oli, satana, se oli toinen käsi ihan paskana. Ja... Siis mä en vaan mä en jaksa yhtään noita tommosia niin kuin John Wickkejä, Expendables ja superäskeitä, mutta mä katsoin kyllä lapsena tosi paljon kaikki Jet Li-taistelun niin kuin leffoja, mitkä oli toki epärealistisia, mutta siis niin kuin... Once upon a time Little China, se oli. Joo. Se on ainakin 2 vai 3. Katsotteko te ikinä taistelu, tai niin kuin kamppailuelokuvia tuollaisia Karate Kidia tai... Joo. Onhan ne varmaan kaikki nähty, en mä sitä sano, mutta onko ne mitenkään erityisesti vaikutuksia tehnyt, niin en osaa sanoa. Tai en mä tiedä, kyllähän se kurkipotku on varmaan tuli jokainen nuoruudessa vähän huitattua menemään, mutta ei mä nyt usko, että en enempää. Oletteko te nähnyt sen Keanu Reevesin vitun tönkö tappeluleffan, mistä oli iso juttu silloin, kun se tuli? Mä muista, onko se leffan nimi Tai Chi, vai mikä se onko? Harrastaa siinä Tai Chia, tai sitten se ottelee, se näyttelee pahista siinä, sitten se ottelee se yhden jätkän kanssa siinä kehässä ihan loppumetreillä. Vittu, se taistelee ihan tönköisesti siinä leffassa. Realistista se olisi. Mä itse tykkään siis tosi paljon kaikista nörtti-elokuvista. Tiedätkö, niin kuin Lord of the Ringsit ja Hobbitit ja tällaiset fantasia-elokuvat. I'm a fucking geek, tiedätkö? Mä oon enemmänkin tollainen, niin kuin, mistä mä... Siis, taikamaailma. Mun mielestä niin kuin, jos kelataan sitä, että kuinka iso ja pitkä projekti jonkun niin kuin elokuvan tekeminen on, oli se huono tai hyvä. Eli joku on ensin käsikirjoittanut ja hienon sen käsikirjoituksen, sitten se on mennyt tuotantoa poppumaan. Mun mielestä jokainen leffa on katsonut sen arvoinen. Se, että vaikka se on paskaleffa tai se ei mielitä sua, niin se on ehkä ok, mutta että kyllä jokainen elokuva on ihan oikeasti, joku on nähnyt efforttia siihen, että tästä nyt tehdään leffa, niin miksi sitä katsoisi? No kyllä mä vittu kävelin Batmanista ulos kesken leffateatteria, mä vittu mä astuin faktisiin. Jokaisen leffan, minkä mä oon aloittanut, niin kyllä mä oon katsonut loppuun asti. Mä kävelin aikanaan silloin, kun tuli se uusimpi näitä Jurassic Parkkeja, niin vittu kävelin ulos silloin, kun se leffa tuli. Vittu katsonut, kun on ollut 5 minuuttia, lähdin menemään sieltä. Kyllä mulla kärsivällisyys viittaa katsoa loppuun asti. No mä voin sanoa, että en tiedä tykkäisitkö sinä, mutta mä veikkaan, että Timo ainakin tykkäsi. Mä en tiedä, onko Timo vieläkään katsonut. Mä Timolle ei ehdottanut mun muistaakseni sitä jossain podcastissa sellainen leffa, kun The Fountain, se on oikein kunnon sellainen fantasia puuleffa vittu. Siis siinä on helvetin, siinä näyttelee Hugh Jackmanin näyttelee pääosissa siinä elokuvassa ja sitten siinä okay. On joku toinen. Se on niinku sellainen leffa, että vittu sun pitää olla se oikeasti niin uppoutuneena siinä sisällä, että jos sä missaat jonkun kohan siitä, että sä oot ihan vittu ällikällä, niinku ihan niinku pois kärryltä siinä elokuvassa. Toinen leffa on, minkä mä oon kattonut joskus, niin sellainen elokuva kuin The Jacket, missä se äijä laitetaan tuonne kylmiöön, että se on niinku kuollut. Ja sit ei tiedä, että onko se oikeasti kuollut vai onko se elossa. Että se niinku näytetään eri elämänvaiheita ja tälleen. Se on ihan vitun mielenkiintoinen leffa, jos se on nähnyt. Me itse kävi läppä tässä, kun mä kuuntelin semmoista äänikirjaa, kun vankinet Haimaassa, ja mä kuuntelin sitä varmaan 4-5 tuntia. Mä keskityin vaan sen kirjaan, että mä en oikein touhunut mitään. Mä vaan olin ja poltin paukkuja, ja mä visioin sitä mun silmiltä tosi vahvasti, sitä, mitä mä kuulin koko ajan. Mä niin kuin näin sitä, ihan kun katsoin sitä elokuvaa. Ja sit mä nukahdin, ja mä menin nukkumaan. Mä otin jossain vaiheessa sen kuulokkeet pois päästä. Ja mä menin nukkumaan, niin mun uni oli ihan vaan sitä, että mä oon siellä vankilassa. Ihan se, kun tavallaan se kirja jatkuu, mutta mun unissa. Ja mä näin koko sen yön vaan unta, että mä oon siellä niissä eri tilanteissa, kaikkea tapahtui. Ja sitten kun mä heräsin aamulla, niin mä en ollut varma, mikä oli oikeasti sen kirjan mukaan ja mikä on mun oma, niin kuin tiedätkö, vaan mä ajan vaan kassan, että tapahtuuko toi kohta oikeasti vai ei. Et melkein piti kuunnella alusta, mutta käykö teillä ikinä uniin elokuvat sillä lailla, että te katsotte joku leffan, koska toikin yksi juttu, mitä me ollaan tehnyt just varsinkin ennen nukkumaan menoa, miten sä syötät sun aivoille, niin se...
jotenkin vaikuttaa sun yöuniin aina, ja sit sun yöuni vaikuttaa jotenkin kuitenkin siihen energiaan, missä sä heräät aamulla. Tavalla tai toisa, se ei ole vaan niin kuin tyhjä, että mä katon ja se ei enää, se on vaan pois. Ei, se herättää sus tunteita, siksi sä katot, sieltä tulee fiilistiloja sit elokuvassa, sen takia sä katot niitä, ja ne fiilistilat jättää energiansa suhun, ja johonkin sekin siirtyy aina. Niin ootteko te ikinä laittanut huomioon jotenkin tolle, että jos te teette jotain tai kadotte jonkun tyylistä elokuvaa ennen nukkumaanmenoa, niin se vaikuttaa teihin? No monesti. Mulla ainakin. Sä täytyy kyllä aika ajatuksia herättävä elokuva olla, että se tulisi unia asti. Ei ole kyllä. En kyllä muista, että olen siis useasti nähnyt unia sellaisia, että nyt herään ja on ollut niin realistista unta, että kysyn oikeasti itseltäni, että hei hetkinen, vittu, mitä, tapahtuiko noin, onko noin tapahtunut jo, mitä vittu tämän toi? Se on inhottava, sori Alan kun keskeytän, mutta se on inhottava just sun aiheesta, mitä sä puhut justi, niin se, että sä oot niin kuin, sanotaan, että sä oot elänyt niin kuin tässä oikeassa hetkessä, sulla on ollut helvetin hieno ja mukava päivä. Sitten sä näet unen, mikä on oikeasti hyvä uni, ja sitten kun sä heräät sieltä unesta, niin se uni on ollut niin todentuntunen, että sä alat miettiä silleen, että sä herätessä, niin kuin, että sä mietit, että tapahtuiko toi eilen, milloin toi tapahtuu, onko tää niin kuin, se on niin ja totani, ihan käsittämätön, että mulla on tapahtunut noin monta kertaa. Ja sit sä joudut oikeasti, sulla on vähän silleen, että sulla on sellainen fiilis, että sun pitäisi lyödä päät seinään ja miettiä, että onko mä tässä hetkessä vai onko mä vielä unessa vai. Siis se on ihan sairasti joskus, jos tapahtuu tolle. Ja kyllä se aika nopeasti häviää multa, mutta esimerkiksi nyt jos nyt tahtee kertoa niin hassu juttu, että siis viimeksi, kun mä olin putkassa, niin kun mä nukuin siellä, niin huomatkaa sanavalinta, viimeksi. Ei, niin, kerran no, viimeksi kun olin putkassa, viime kerralla. Mä nukuin siellä. Nukuin, niin mä näin unta, että mä olin niin kuin himassa ja sit mulla oli niin kuin peitto tuossa kasvojen päällä. Ja niin kuin, että mä niin kuin avaan silmiä ja aamu alkaa ja sit mä avaan niin kuin silmiä ja katson, vittu, että mä oon vittu betonineljössä. Miten vittu mä tänne tulin? Oli vähän aikaa sellainen, että missä vitussa mä niinku oon? Ihan sellainen niinku epärealistinen, että kunnes niinku tiedätkö sitten, että ai niin joo, mä oonkin putkassa. Ja sitä samaa saattoi olla että silleen, että mä heräsin vaikka yöllä 3-4 kertaa. Ihan sama fiilis koko ajan. Sun täytyy kertoa meille nyt vähän enemmän, että miksi sen Allan olit putkassa? Koska kaikki yhdistää nyt, että sä oot käyttänyt päihteitä, sä oot kännissä, ja siksi sä et muista, mitä sä oot joutunut sen, niin sä heräät selviinpä, how did I get here? Eli mikä keissi? Virkavalta tuli hakea kotota, mutta selvittelemään vanhoja asioita. Niin, tää oli se, minkä sä joskus kertoit. Joo. Eli ei ollut mikään semmoinen, että Allanilla oli vähän villimpi perjantai-ilta, vaan ihan rauhallisen mielin menty poliisiasemalle keskustelemaan. Ei. Siis mä en ole, juovuspäissään joutunut ikinä putkaan. Ikinä en ole joutunut juovuspäissään putkaan. En ole minäkään kyllä. Ja niin kuin vähän isommistakin tappeluista, niin mä en ole ikinä joutunut niin kuin kiinni otetuksi. Mulla ei ole ikinä mitään ongelmia virkavallan kanssa. Ei mitään. Niin kuin, että mä oon ollut kyllä niiden kanssa tekemisissä, mulla koska siis mä oon töissä vartijana tai järkkärinä tälleen, mutta niinku... Mulla on tosi harvo ongelmia kenenkään kanssa. Mut sitten joillakin on joskus muun kanssa. Mut mulla ei oo ikinä ongelmia kenenkään kanssa. Onks Tuomolla ollut virkavallan kanssa ikinä mitään? Ei mulla mitään semmosia erityisiä mitään tilanteita, että niinku... No... Ehkä hauskin tilanne on ollut se, että virkavallankaan, että se, että mua syytettiin, että mä olin riehunut juna-asemalla ja paskanut sieltä jotain vittu juna-aseman penkkiä ja töhkistä sun muuta. Ja kaupunki vaati multa hirveät korvaukset siitä. Se oli huvittava se koko tilanne, että kun se tapahtui,
niin tota, sieltä tulee, oltiin oltu viettämässä iltaa Senjan kanssa siinä, niin ja sitten tota, niin, meillä oli siinä joku lemmehetki siinä penkillä, niin se penkki valahti mun perseen alta tyyliin, mä tipahdin siellä lattialle se, tai maahan, ja se näkyy niin kuin kameroista, ja että se penkki oli niin kuin rikki, ja tota, niin, sitten seuraavaksi mä oon seison ja mä nojaan vähän taaksepäin, niin kameroista sitten myöhemmin näkyy se, että se töhkis oli itsessään, niin kuin, se oli jo ennestään paskana. Mä nojasin niin Suomessa sellaisia pystytuhkakuppeja, semmoisia betonia johonkin tuommoiseen pylvääseen laitettu kiinni tai tällainen. Mä horjahdin tai jotain niin kuin taaksepäin, niin se ilmeisesti pyörähti silleen, että se pamahti suoraan mun nilkkaa. Ja mä otin ihan helvetin moista kilarit. Mä käännyin ja potkasin siihen töhkiksi, ja se töhkis pyörähti oikein tälleen jotenkin. Ja niin sitten kameroista oli vartijat kattunut, että mä riahun siellä, että sä oot hajottanut penkkiä tai tälleen näin. Ja mä olin silleen, että mitä helvettiä te niin kuin selitätte. Ja siinä oli naisenikin todistamassa ja sit heittää se yksi niistä vartijoista, otsa se YouTubettaja ja se möykkys. Mä olet, vittu, onks mä nyt jossain piilokameras, vittu, ihan oikeesti. Ja sit se oli, että kohta tulee poliisit täältä näin. Ja sit poliisit tulee, että hyvä, te vittu, ollaan satana 3110, sä satana kyttää ottanut musta niitä jotain kuvia siinä. Niin, ja sitten tulee sitten ilmoitus, kuulustelu, ja sitten se menee naiskyttä, menee kysyy mun naiselta suoraan tälleen, että hakkaaks toi sua vittu? Sen oli silleen, että mitä vittua sä selität heitä? Ja tälleen näin. Ja no, sitten koko keissistä sit kuului varmaan joku yli vuosi tai jotain, ja kaiken kaikkiaan meni ihan niin kuin 2 vuotta, että mä pääsin koko keissi siihen kuulustelujuttuun. Ja mä jouduin vielä siirtämään sitä, kun mulla oli kisat siinä, noi SKL:n kisat. Ja oli tota niin rento poliisi, jonka kai jutteli. Ja sitten mä menin sinne kuulusteluun. Mä sanoin, että mä haluun niin kuin nähdä ne, että mä en suostu maksaa mistään mitään. Että mä haluun nähdä ne kamerat, kun mä tiedän, että mä en ole rikkonut mitään. Että sitten mä mentiin ja katsottiin ja siellä näkyy selkeästi, että se oli rikki se töhkis. Ja se penkki oli muuten rikki, niin se oli sitten taputeltu sillä, ei tarvinnut maksella mitään. Niin kuin, että oli niin, kuin niin naurettava juttu. Nyt mulla nuput. Mulla tulee aika täyteen, mutta tehän voitte jatkaa tästä. Joo, me jatketaan. Kiitos Alle, oli hauska höpötellä tässä pitkästä aikaa. Tuossa on kivempi höpötellä. Palaamme Astara taustakin. Joo, yes, ciao. Moro. Joo. Munkin täytyy, mulla on joku 1,5 tuntia kerkeen tässä höpöttää, niin mun täytyy kans. Joo. Milloin se gladiaattori tuli? Mä jotenkin ootan sitä. Se on, vaikuttaa aika hyvälle, se kakkonen, mikä on tulossa. Eikö se ole marraskuussa? Mä itse asiassa mä en ole kattonut yhtään milloin se. Mä oon yrittänyt, siis mä en tiedä miksi mä en pysty katsoa sitä vanhaa gladiaattoria. Mä oon yrittänyt katsoa sen niin monta kertaa. Niin sulla on aina se ongelma, että se nukahdittaa jotain. Ei vaan, siis se ei vaan jotenkin, mä en tiedä miksi se ei kolahda muhun jotenkin. Siis mä tykkään vanhoista leffoista ihan sikana, siis oikeesti. Mä tykkään katsoa vanhoja leffoja, mutta mä en tiedä mikä siinä on. Mä vaadin sellaisen oman niin kun, tiedät, tilan hetken, että kun tiettyjä tiedät, se leffoihin tarvitsee sen oman niin kun, hetken. Esimerkiksi yksi elokuva, mitä mä voin katsoa niin oikeasti miljoona kertaa, se leffa kestää 3 tuntia, mutta Mel Gibsonin Braveheart, vittu se on hyvä leffa. Se on niin hyvä elokuva. Ja sitten toinen, mikä oli Mel Gibsonilta, se on sotaleffa, niin me olimme sotilaita. Mä en tiedä mikä, onkohan se oma molemmat nähnyt, joo. Joo. Ja Patriotti. Joo, jos on nähnyt kanssa. Kyllä mä oon itse, niin kuin Forrest Gumpin ja Saving Private Ryan, mä oon Tom Hanks-fani, niin oman en nähnyt, siis mä en valehtele, jos mä sanon, että 20 kertaa per leffa. Ne on hyviä leffoja, ne on. Et mä Castaway. Joo, siis mä sanon, että yleensä että niin kuin mä katson sen kerran vuoteen, ne elokuvat, tiedätkö, että Castaway on kanssa nähnyt, mutta en ihan niin monta kertaa. Mutta Castaway inspiroi mut kyllä tekee sen viikon autilla saarella silloin, että se oli
hauska kokemus. Mulla oli siellä kanssa semmoinen rantapallo, se nimi oli Mottom. Niin se kerroi, että joo, silloin mä muistin. Ei vitsi. Se on kyllä joo, toi oli mun mielestä kans Hanksilta ja DiCapriolta, niin se on kyllä ihan helvetin hyvä se Catch Me If You Can. Juu, on, ihan loisto. Ihan... Se on tosi tapahtumia perustava, että se on ihan niin on, se on niin uskomaton juttu. Että... Kyllä. Jotkut on vaan niin, niin en mä tiedä, neroja, vaan niin kuin älykkäitä. Niin on. Mitä tota, niin kun sä tykkäät Tom Hanksista, niin mitä sä tykkäsit Elvis-elokuvassa Parkerin roolista? Kun tuo se on hyvä. Mä haluaisin itse katsoa sen Elvis-leffon, mistä vitussa se näkee? Oliko se Netflixissä, koska se ei ainakaan siellä ole näkyvissä enää. Mä haluaisin katsoa sen uudestaan. Mä itse varmaan voisin laillisesti sen ottaa tästä netissä HBOlta ainakin näkyy. Ja mä voin katsoa tosta ja laittaa sulle totani, linkkiä tai jotain. Joo, kyllä mä sen löydän. Voisinko tsekkaa? Me katsottiin siis kerran Mellun kanssa, me puhuttiin vaan, että voisi katsoa uudestaan. Että se oli niin hyvä, että tota... Mä katsoin sen jälkeen, hän tuli se uusi, mikä se tuli leffateattereihin, mikä kertoi niin kuin Elviksen tarinan Prisillan näkökulmasta. Se oli Prisilla, oli se elokuvan nimi. Kuka oli Prisilla? Toi Elviksen se vaimo. Okay. Se kertoi niin kuin sitten Elviksen. Sitten minkäkaan Elvis meni silloin, se, kun Elvis oli armeijassa, kun se Mimmi oli 13. Niin se kertoo siitä Prisillan niin kuin näkökulmasta, että Prisilla kertoo sen Elviksen tarinan, miten se tapasi Elviksen ja tälleen näin. Ja se kertoo sellaisia juttuja, mitä taas Elvis ei ole välttämättä itsestään kertonut. Että mä mietin sitä, että oliks Elvis oikeasti väkivaltainen, koska siinä oli yksi kohtaus, kun se heitti sitä Prisillaa, kun se Prisilla selitti jotain, niin se heittää sitä Prisillaa tuolla jakkaralla. Tiedätkö sieltä, että se heittää sen jakkaran sen studiolla tai jossain, niin heittää sen tuon pää yläpuolelle. Sitten se menee sille, että anteeksi rakas, ei ollut tarkoitus, onko sun kaikki ok? Se sai tollasia raivareita. Ehkä se oli jo vetänyt trembolonen silloin. Ehkä Elvis oli ensimmäisiä ihmisiä, joilla antti trembolonen. Patient zero. Elvishän on tunnettu siitä, että aina kun se suuttu, niin se ampui sen telkkari. Siitä aina turvamiehet tiesi, että sillä oli paska päivä. Ja mä muistan yhden sellaisen, se on Elviksen jossain noissa tarinoissakin, että oliko se uusi turvamies, niin se oli juoksemassa sinne Elviksen sinne huoneeseen. No, oliko hotellihuone tai joku, niin sitten se vaan sanoi sen vakkari turvamies, että älä mene turhaan, että sitä vaan vituttaa, se ampui telkkari vittu. Että sillä oli tollaisia raivokohtauksia. Nythän on, mun on pitänyt tehdä monta kertaa video siitä, niin tästä Bob Joysta, mitä epäillään nyt, että se olisi oikeasti, että Elvis olisi, se on sama ikäinen kuin Elvis olisi nyt, 89-vuotias. Elvis täyttää ensi vuonna, täyttääkö se nyt ensi vuonna 90, eikö se ole? Joo. Että se on... Ja tämä tuli mulle ihan uutena juttuna muutenkin se, että Elvis olisi ollut tekemisissä mafian kanssa. Mä en sitä tiennyt koskaan. Et mä oon lukenut Elviksestä noita elämänkertajuttuja. Mulla on sellainen kirja, minkä aikana on kirjoittanut skeptikko, tällainen tyyppi, joka halusi lähteä... Salaliittoteoreettikko. Joo. Kielellä. No salaliittoteoreettikko. Se oli sellainen tyyppi, joka ei uskonut näihin tietse juttuihin. Mutta se halusi lähteä kirjoittaa kirjaa Elviksestä. Se lähti tutkimaan. Sen kirjan lopussa, niin se ei itsekään ole täysin varma siitä, että uskoiko se siihen, että onko se Elvis kuollut vai onko se elossa. Että siitä löytyi niin paljon juttua, sellaista niin kuin faktaperää ja sellaista, että voisiko olla näin ja noin. Kelaa sitä mindfucking määrää. Jos nyt yhtäkkiä Elvis tulisi 90-vuotiaana, joo, mulla vaan palo käypy, mä otin rahat ja lähin vaan tosta. Mä oon elänyt, jos sä tuon Havanin, niin mulla on oma saari, meni sen 50 vuotta, fuck you guys, säästäkää paskaa, Elvis lives forever. Kela, kun se tulisi nyt someen, ja ne DNA todistaisi, että holy fuck it. Eli niin kuin, toi olisi niin,
toi olisi niin levoton juttu, tiedätkö? Kela on niin kuin maailma hajoisi. Toi niin kuin, tossa, sä oot maailman kuuluisin ihminen sen jälkeen. Saisit maailman kuuluisin, saisit niin kuin ykkösenä vaan. Sä olisit ensimmäinen äijä, joka tekisi tommosen, läppää oli, en mä oikeasti olisi kuollut. Kela nyt, vittu toi olisi läppää. Toi olisi ihan vitunut. Yeah. Kyllä. Mut siis se oli mut oikeesti niinku tosi vähän kerrotaan aina noissa elämänkerroissa, mut siis se oli mielettömän lahjakas äijä oikeesti. Se ei ollut laulultaan, vaan et kelaa, et se koulutti itsensä moninkertaiseksi niinku kamppaalain mestariksi. Silloin oli mustavyö Danin niitä merkkejä. Sitten se kouluttautui seriffiksi. Sehän oli yhdessä se pienen kaupungin seriffikin ja tälleen näin. Ja sitten loppuvaiheessa ennen kuolemaan sit puhuttiin, että se olisi lähtenyt tekemään jotain PT-operaatioa. En tiedä niin kuin sitten. Vittu, kela paljon se äijä on pannu. Kela sitä ekstaasia, yeah. Sitä mämmin määrää ja sitä. Oh man, se euforia, huhhuh. No wonder he fucking died. Mutta sehän veti vaan vitamiineja, eihän se käyttänyt mitään. Sehän aina sanoi, että se käytti vitamiineja vaan. Sehän sanoi, että se käytti Prisillaan kanssa. Prisilla antoi yhdessä vaiheessa se haastattelu, missä Prisilla itse kertoi, että ei me Elviksen kanssa, Elvis ei ikinä vetänyt huumeita, että me yhden kerran Elviksen kanssa kokeiltiin LSD:tä. Mutta se on ihan älytöntä, kun se oli niin kuin... Sitä kohdeltiin kuin Jumalaa, tiedätkö, ja näin, ja sitten se päihdi, niin kuin, että ei ihmekään, että ihminen sekoa, että se sai niin kuin niille niin yllin kylin kaiken, tiedätkö, vaan. Mm-hmm. Ja sitten samaan aikaan sitä jotkut kusetti tietenkin näin, mutta siis, niin kuin, ei ihmekään, että vittu ihminen niin kuin menee sekaisin. Mut mieti oikeasti silloin, kun ne kuvasi sitä sen Comeback 68, ja samaan aikaan Beatles oli nousussa. Beatles oli silloin huipulla. Niin sehän on yhdessä leffassa, yhteen leffaan se kohtaus, se on ilmeisesti ihan oikeasti. Muistaakseni se luki jostain kirjaskin tai jotain, niin Elvikselle hän sanoi se tyyppi, että kukaan ei tällä hetkellä tiedä, kuka vittu sä oot, kun sä oot ollut niin kauan pois näistä niin kuin gameista. Että sä voit mennä tuonne kadulle kävelee, ja ihmiset kävelee sun ohi, että kokeillaanko tyyliä. Sitten Elvis menee sinne kadulle, niin kukaan ei tunnistanut sitä. Ihmiset vaatii, että se kävelee se ohi. Tiedätkö, kuinka niin kuin oikeasti semmoinen perseeseen nussittu olo sille tiedätkö, tyyliin tuli? Semmoinen, että se oli semmoinen fiilis, että se oli ensimmäistä kertaa kuin nobody vittu. Kunnes sitten se Comeback 68 asti, että kun se julkaistiin se ne kuvausten jälkeen, kun se nousi pinnalle. Niin kuin. No, onko muuten Michael Jacksonista tehty tuollaista leffaa? Se ei ole vielä. Siltä on mun mielestä tulossa nyt. Ei ole tehty vielä. Et siihen on just etitty niinku sopivaa henkilöä, joka voisi näytellä sitä Jacksonia. Mutta Jacksonistakin on hirveästi sitä samaa. Tosi, toihan Jacksonihan mun ymmärtääkseni aika lailla fanittikin Elvistä. Ja sehän oli yhdessä ton hetken aikaa Elviksen tytönkin kanssa. Sitähän mun muistaakseni, oliko se silleen, että Elvis ei pystynyt sulattaa sitä, että se ei oikein hyväksynyt sitä, että se oli Jacksonin kanssa toi. Se läppä jossain, Mike Tyson sanoi jossain, eikö se oli nuori maailmanmestari, tiedätkö jo. Ja sitten jossain klubin edestä jossain, niin Michael Jackson oli siinä pihalla. Se niin olisi kahdestaan siinä pihalla siinä Michael Jacksonin kanssa. Sitten Michael Jackson ei tiedä kukaan. Se oli se vaan, do I know you? Sitten se vaan, Mike Tyson, että vittu, mä otan planeta paini ihminen. Jokainen tietää, kuka mä oon. Ja sitten tämä vittu, mä oon king of pop, tämä ei ole mitään hajua. Sitten se esitteli itse. Okay. Se vaan sanoi, että se oli niin semmoinen niin tajunnan räjäyttävä hetki, kun se teet, että se on... He's the shit. Kaikki tietää, kuka sä oot Tyson. Tiedätkö, kaikki väistää, tekee tilansa, tuut, tiedätkö, ja sulla on tiikerit ja kaikki, tiedätkö. Ei tainnut olla tiikerit siihen aikaan vielä, mutta anyway, niin kuin, että sä oot Dean. Ja sit, joo. Kuka sä oikein oot? Vähän se, okei, okay, wow.
Oletko kattonut muuten sitä Mike Tysonin sitä sarjaa? Se on siellä Disneyllä mun mielestä. Ai, mä niin pitää ottaa Disney päälle. Mä en ole ollut Disneyssä pari kuukautta varmaan. Niin. Mike on mun mielestä sen nimi. Se kertoo silleen, niin kuin, kun sehän, siitähän tehtiin silloin se lava show, kun se kertoo sitä omaa tarinaa. Niin se on tehty silleen, että siinä on näyttelijä, joka esittää sitä lava showta ja sitten näytetään sen nuoruusvuosista niin kuin tähän, siihen viimeiseen päivään, mihin asti ne on halunnut kertoa. Ja toihan tehtiin, toi sarja tehtiin ilman Mike Tysonin lupaa. Vittu sotti kuumaa. Että joo. Siitä tuli iso uutisjuttu, että vittu, se on ihan vitun vihanen. No joo. Joo. Se on kyllä, se oli kyllä mun mielestä se on Disneyllä. Se on ihan, siis aivan helvetin hyvä oli. Mä tykkäsin ihan sikan. Ja sitten se näyttelijä on saatu niin hyvin, niin kuin oikeasti. Vittu, se esitti hyvin sitä Mike Tysonin. Kuinka se esitti? Onko se niin kuin... On se joku tuttu näyttelijä. Siis se on, ja se sarja oli, oliko se 8-osainen? Mä en muista, kestikö yksi jakso joku 28 minuuttia vai joku 40 minuuttia. Okay. Mutta se on niin koukuttava sarja, että sä katsot se oikeasti hetkessä, että se on niin mielenkiintoinen. Siinä tulee kaikki ne, tiedät, sen raiskaussyytösjutut ja kaikki tulee sen sarjassa esille. Mä tykkäsin ihan helvetin paljon siitä Netflixin Conor McGregorin. Mä oon nähnyt se joku 4 kertaa. Se on joku 4-osainen, tiedä, tai ehkä 5-osainen minidokkari siitä sen uran eri vaiheista. Niin se oli kyllä hito hyvä. Mä tykkäsin, se oli tosi inspiroiva. Kannattaa katsoa, jos ei ole nähnyt. Joo. Mä oon tosi paljon tykästynyt no just näistä kirjoista ja äänikirjoista, mutta kaikista tämmöisistä niin kuin elämänkerta-elokuvista ja tämmöisistä niin kuin mahtavista ihmisistä. No ihan tiedätkö, niin kuin erityisin. Ne on best at the sport, tai mikä ikinä se genre onkaan. Ne on, niin kuin, niin ne on inspiroivia tarinoita kuulla sen niiden tarina, mitä ne pääsivät tavallaan. Varsinkin jos on niin kuin pohjalta huipulle, niin kuin, että sinne ei ole annettu tai se ei ole. Niin kuin, että lahjojakin voi olla ja sitten sulla voi olla oikeat mentorit ja kaikki maksaa ja tehdään sun puolesta, niin on se silloin vähän helpompaa. Että semmoinen kivisempi polku, niin se on aina toki inspiroivampi. Esimerkiksi niin kuin Kai Greenilla on aika uskomaton se sen tarina. Mä en ole vieläkään katsonut loppuun, mutta tässä katsoa jos mä haluaisin, yhden mistä mä haluaisin, että tehtäisiin elämänkerta leffa, mikä olisi ihan helvetin makea. Mä meinaan fanitin lapsena ihan sikana sitä, varsinkin sen jälkeen, kun mä näin elokuvan Space Jam, toi Michael Jordan. Joo. Niin siitä ei ole mun mielestä tehty elämänkerta leffaa. Dennis Rodmanista hän tehtiin. Vittu, se oli hyvä se elämänkertaleffa. Se oli joskus 90-luvun loppupuolella vai 2000-luvun alkuun. Se oli, siis se näyttelijä näytteli niin hyvin Rodmania. Sitten sitäkään mä en tiennyt, että mä en muista ollut yksi sen jälkeen myöhemmin, että sillähän oli se Madonnankin kaa ollut kuulemma juttuun ja kaikkea. David Beckhamilla oli tosi huikea se sen dokkeri. Mua ei kiinnosta jalkapallosta, he voi vittuakaan. Mutta sillä on siisti tarina. Se on tosi huikea se David Beckhamin dokkari. Se, okay. Se on, suosittelen kanssa. Pitää katsoa. Koska mä oon harrastin aika lailla jalkapalloa ja dikkasin siitä ihan helvetisti, että se voi olla, että tykkäänkin. Mä katon jossain vaiheessa aika silleen todenperäisesti tehty sellaisia leffoja, tehtiin jatko-osia aika paljon, sanoin niin kuin goal, niin kuin maali. Niin tehtiin, kertoi just kaikista Liverpoolista ja Manchester Unitedin otteluista sun muista. Ja sit mä tykkäsin siitä dokkarista, se oli mun mielestä ihan helvetin hyvä, se Usain Boltin se dokumentti kanssa. Ajaa, missä näkee, mikä se nimi on? Mä en muista, voisikohan se olla, että se oli Netflixillä. Ei. Se on mun mielestä se on ihan Usain Bolt, kun se oli. Aivan helvetin hyvä, oikeasti. Mä dikkasin ihan, siis siinä saa niinku ihan sen, sä saat ihan eri käsityksen siitä ihmisestä, niinku, että mitä jostain lehdistä oot joskus lukenut tai jotain. Mutta kyllä siinä kohti, kun siinä tulee se doping-tutkimusjuttu, kun se menee Jamaikalle ja testataan, niin kumma juttu, että kamerat sammutetaan just tälleen näin.
tota, että se onnistu välttää ilmeisesti jotenkin sen. Väität sen, että, tai oot sitä mieltä, että se on käyttänyt jotain? No kyllähän se on käyttänyt. Ei vittu tollaisia tuloksia saatana juosta. Ellei sä oikeasti koko elämässä juossu tiikereitä karkuun vittu, niin se on eri juttu. Mutta meillä on tämmöisiä superhahmoja aina joka lajissa, niin kuin meillä oli keurakennuksessa Ronnie Coleman, juoksussa Usain Bolt, uinnissa Michael Phelps, koripallo Michael Jordan, kukakaan olisi MMA:ssa, olisiko Khabib tai sitten John Jones tietysti, mitäs muuta, jääkiekko, Wayne Gretzky, jalkapallo. No nyt mä en tiedä jalkapallosta muuta kuin Beckhamin, että tota, Beckham on varmaan Ronaldo, varmaan Beckham on varmaan arvokkaan pelaaja, Messi varmaan. Mikä se on se vanha, italialainen se vanha, se on niin Ronaldo, eikö se ole Ronaldo? Joo, Ronaldo, on, Ronaldo se, on myös brassi. Mutta sitten on se ikivanha, millä on sellaista kikkuratukka. Se, fittu, musta en se espanjalainen. Mä tiedän, että yleensä balettitanssi, jotka jalkapalloilijat, to be honest, mutta niin kuin, että kuka on pornossa ylitse muiden? Eikö se ole tämä, mikä tämä on tämä viiksikäs äijä? Niin, tämä Ron Jeremy. Niin, Ron Jeremy, niin. Eikö se ole? No varmaan se on, ainakin se vanha legenda. mitäs muita lajeja meillä on? Sitten Playboys, Hugh Hefner. Ja... Jep. Joo. Mitä muita lajeja on olemassa? Mikäköhän olisi? Kaikki nämä uimaa. Se pitää olla niin kuin ylitse muiden. Se on niin kuin the one. Tiedät, mm-hmm. se, että jokainen sanoo, että kuka on kaikkien aikojen paras, niin se on Ronnie Coleman. On muitakin hyviä, mutta kuka on kaikkien aikojen, se on Michael Jordan. No, viulisti. Linda Lampenius itse asiassa. Se on yksi niin kuin, oikeasti, se on yksi maailmalla. Niin kuin, siitähän tehtiin se sarjakin just tuossa hiljattain. Se on varmaan maailmalla yksi menestyneimpiä viulisteja, mitä löytyy vittu. Tyyppi on ollut Playboyssa, näytellyt Baywatchissa, se on ollut. Siis se on tosi moni juttuja tehnyt. Et se on ihan, mä en tiedä yhtään siitä mitään, mutta mä en tiedä mitään. Musiikista mä en oikein tiedä, eikä voikaan... No tietenkin meillä on niin kuin King of Pop, King of Rock ja näin, mutta ehkä mennä siihen. Mutta urheilulaji, mitä se urheilulaji meillä on? Siinä niin kuin... Formula tietenkin. Michael Schumacher. Niin, mikä Häkkinen. Näin vaikka Schumacher on ylivoimainen siinä Pissingin. Onhan se, niin kuin, tittelien... on se joo. On se ylitse muiden, on. Sitten on tietenkin kaikki tennispelaajat. Hei, niin, amerikkalainen jalkapallo. Siellä on nyt tämä Tom Brady, onkohan se nyt? Joo, taitaa olla on. Onko se kaikkien aikojen paras luokitellaan, kun en ole ihan varma. Kommentoikaa, jos osaatte sanoa. Jos tiedät tuota muita lajeja, niin laittakaa kommenttiosioon, niin tulee hauskaa semmosia. Niin totta. Kyllä noita on. Mikä sen tekee? Se on vain joku yksilö, jolla on sit niinku loksahtanut, jos on just oikeat välitykset, genetiikka ja kaikki on tähdet kohdillaan ja sitten tulee semmoinen, koska on aina niin kuin maailman parhaimmat ja sitten tulee se yksi the fucking prodigy, tiedätkö, niin se on niin kuin harppaus aina edellä. Onko Hollywood-näyttelijöistä, niin onko se oikeasti loppulopuksi, kun aletaan miettimään, niin onko kaikki aikoja yksi suurempi, niin voisiko se olla Arnoldi? Oikeasti, kun miettii, kuinka se on. Taitaa olla melkein, odotas vähän selvää, eli... All the time the most paid actor. Me voidaan katsoa myös actor, ja me voidaan katsoa seuraavaksi urheilijat. Koska meillähän on kaikki, ja. Mä en tiedä mikä on, onko nyrkkeily varmaan arvokkain laji? Meneekö se golf ja kaikki edelleen? Okei. Tämä single
highest annual. Mikä missä se tässä näkyisi all the time? Kuulkohan mulla äänet tästä, jos mä laitan to... Vittu, kun lakku alkaa olla finaalissa. Tässä niin kuin vuosittain, paljon on vuodessa saanut ilmeisesti parhaimmillaan nytten, eli ei ole kaikkien aikojen. Ei, tämä ei aina pitää hyvää dataa tästä kyllä. Kuuluuko mun ääni? Joo. Joo. On Dwayne Johnsonkin ollut monena vuotena maailman maksetuimpi. Adam Sandler oli nyt 2023, se teki 97 miljoonaa. 22... Oliko se avaruusleffa? Ei, kun siis yhteensä. Joo. Niin kuin vuoden aikana, kesäkuusta kesäkuuhun ilmeisesti, niin kuin tässä on niin kuin aikajakso vuodessa, mitä näyttelijät on saanut vuodessa niin kuin sen vuoden eniten maksettu, niin Adam Sandler 97 miljoonaa. Tyler Perry, kuka vittu se on? Joku tumma ihanen. Okei. Okay. Dwayne Johnson 2021 teki 270 miljoonaa dollaria. Sitä 2020 87,5, eli huomattavasti vähemmän. 19 89,4 miljoonaa. 2018 George Clooney teki 239 miljoonaa. Ei vittu. Mark Wahlberg teki 2017 68 miljoonaa, Dwayne Johnson 2016 64,5. Ei tämä ole vielä mitenkään niin isoja summia, mutta katsotaan tuosta all the time. Tämä on vähän huono lista. VTF. Miten tämä on näin vaikeaa löytää? Jeesus. Mainokset hyppää tielle. On kyllä vaikeet. No niin, here we go. Ei, tää vaan antaa niinku vuoden. Miksi tää antaa vaan, tää ei mitään muuta kuin vuoden. Paljon on vuodessa tienannut. All the time the most paid athlete. Okei. Okay. Mitä veikkaat? Ketkä on tiennyt eniten? Michael Jordan varmaan ykkösenä. Oi, arvasin oikein. Michael Tiger Woods Tiger. Joo, kyllä. Joo. Cristiano Ronaldo on kolmantena. Tässä on jotenkin inflaatio adjusted earnings. Niin kuin tavissiin. Paljon niiden arvo on omaisuus, niin Michael Jordan 3,7 biljoonaa, miljardia siis, sorry, Tiger Woods 2,6 miljardia, kolmosena Cristiano Ronaldo 192 miljardia. Mä voin vittu jakaa tämän ruudun, miksi mä vittu näytän sulle? Nyt vittu, että iso summi. Katos. Floyd Mayweather on vasta kymmenes, mutta ne on noin muutkin vielä aktiivisia. Vittu, mä haluan sille koneelle seuraava podcasti. Vittu, mä vituttaa olla tällä luurille. Mä oikeasti, siis toi ruutu, minkä sä jaloit, se näkyy, mulla ihan vittu hiiren okay, paskana. Mulla pitää sillä, että silmälasit pääs, vittu. Okay. Ja Tuomolla oli siis ongelmia tietokoneen kanssa, niin se ei päässyt. Michael Schumacher on vasta 12. Shaquille O'Neal on 13. Mike Tyson 18.
No on se silti aika helvetin kova. Ja silti sille rahaa. Sen net worth oli niinku 905 miljoonaa. Niin tota melkein miljardin niinku kämmäny johonkin. Pikkurahoja. Mutta tiedätkö minkä takia toi, en mä tiedä ootko miten perillä tosta Hollywoodista, mutta mä oon jotain noita näyttelyä, että sen jälkeen varsin miehen puolikkaat, kun katoin kaikki kaudet, niin kuin missä oli Astonkin, niin joo. Astonihan lopetti niin kuin näyttelemisen. Se alkoi oikeasti tekemään sitä samaa vittu, mitä se teki siinä miehet puolikkaat sarjassa, se hahmo, mitä se näytteli. Niin se alkoi oikeasti sijoittaa. Niin se tienasi sinne yhtenäkin vuotena, kun se tienasi sillä sijoittamisella sen vuosi rahasummaksi oli joku vittu parisataa niin kuin miljoonaa. Niin kuin vittu, siis se veti ihan hirveitä summia, mitä mä katsoin, että sellaisia summia, mitä se varmaan edes niin kuin näyttely urallakaan välttämättä. Niin kuin, mä olin vaan silleen, että mä katsoin, että no ei varmaan itsekään tuossa kohti niin kuin paljon kiinnostaisi näytellä, jos pystyy tolleen noin. Niin kuin ei, kun, ei se tuossa, hei tuossa se on rahasta kiinni. Tiedän, se on 100 miljoonaa vai 200 miljoonaa vuodessa. Eli kyse ei ole raha, vaan mitä ne haluaa tehdä elämällä. Just mitä me puhuttiin Alanin kanssa, että ne haluaa mennä eteenpäin. Että tavallaan, että mäkin haluan tehdä koko ajan jotain. Että se on jotain tekemistä. No, mitä sä haluat tehdä? No, ne saa fiiliksiä ja kiksejä niistä pisteistä, niistä rahapisteistä. Mitä ne todellakaan tarvii, eikä ne muokka. Se raha enää millään tapaa muokka niiden elämää, mihin suuntaan. Ne vaan keräilee pisteitä sillä. Ne rahat on niille kuten pisteitä. Sama asia kuin pikku poika pelataan videopeliä ja saa siihen videopelissä pisteitä. Ei se ole enää niin kuin tarve siitä, että se tarvii sitä, vaan se on vaan jotain tekemistä, mistä se nauttii, mistä se saa vaan eniten kiksejä. Et sitähän se niin kuin on, että tietopisteen jälkeen, niin sä vaan niinku, mä oon miettinyt, että jos mulle nyt tulisi vähän rahaa, niin en mä, jos mulle tulisi nyt yhtäkkiä vaikka, sanotaan vaikka 10 miljoonaa tai vaikka 20 miljoonaa, tiedä sillä niinku, että no ei todellakaan tarvitsisi tehdä enää rahaa ja voi elää aika kivan elämän, tiedät sä, niin mitä mä haluaisin tehdä silleen, niin kyllä mä ekaksi niinku, varmaan vaan vuoden tai parin vaan, tiedät sä, urheilisin ja liikkuisin. Mä vaan niin kuin kävisin nyrkkeellä, kävisin treenaa, kävisin treffeillä mellun kanssa ja vaan eläis semmoista ihan rauhallista ja tekee vaan mitä tekee fiilis tehdä. Mut kyllä jossain vaiheessa mulla tuli sit semmonen, niin kuin, että okei, no mä haluan joku projektin, minkä eteen mä teen joka päivä työtä ja se tuottaa jotain. Elämä on hyvin, kaikki on hoidettu jo tuolla rahalla, että sitä mä en tarvii, mutta et, jotain projektia, jotain eteenpäin, jotain kehittävää siinä haluaisi useasti tehdä, että se on vaan niillä, että ne osaa sen jutun, ne on helvetin hyviä siinä, että on se kiva tehdä jotain asiaa, missä sä oot hyvä, tiedät sä, että Niin, kyllä. Joo, kyllä se on niinku muutenkin, siis ADHD-ihmiset ja kaikki, niin kyllä se vaan on, että ei me niinku pystytä pysyä niinku paikallaan, että se, että jos sulla tulee se hetki, totta kai me halutaan jossain kohti rauhoittua, me halutaan hetken aikaa chillaa, mutta meillä tulee jossain vaiheessa se, että me halutaan tehdä jotain. Me halutaan, että se on jotain, mistä meillä tulee hyvä mieli. On se sitten jonkun auttaminen tai on se sitten niinku yhteisen hyvän jakaminen tai jotain niinku sellaista tekemistä, mistä sä saat itselle sellaiset kiksit ja hyvä niinku fiiliksen ja sulla tulee se fiilis, että hei, että mä vedän tästä näin niinku hyvää itteni puoleen. Ja tuun saamaan sitä hyvää jollain tasolla jossain vaiheessa niin kuin takas vielä. Mulla on itsellään just aina ollut toi, että kun mä teen jotain, niin mä en välttämättä vaadi siitä mitään niin kuin korvausta, vaan se, että mulla tulee hyvä fiilis siitä, kun mä näen oikeasti ihmisen kasvoilla hymyn tai ilon tai sen, kuinka onnellinen se ihminen on. Se, että mä pystyn jakaa toiselle hyvää, ja se hyvä tulee jossain vaiheessa myös mulle, vaikka mä jo sillä hetkellä saan itselleni jo siitä niin hyvät niin kuin fiilikset ja kiksit. Että se on, kun teet hyvää, niin saat hyvää. Mä en ole ikinä... Siis mä saan tuon saman fiiliksen, että just kun
hoitaa vaikka hevosia, niin siitä tulee vaan sellainen, niin kuin, kun niihin saa sen syvemmän yhteyden, aina mitä enemmän saa niiden kanssa oot, teet ja hoidat niitä, niin sä enemmän ne tykkää susta, ne antaa sun ratsastaa niillä ja tottelee sun käskyjä ja tälleen. Niin, tota mä meinaan, että niin kuin, mitä mä tykkäisin, niin olla vaan elää ja nauttii niin kuin, tavallaan tosi luonnollisista niin kuin, hyvän olon fiiliksiä, sen, että sä yhdistyt luontoon, hoidat puutarhaa ja tällaista, niin kuin, että elää tavallaan semmoista niin kuin, oikeaa elämää, että se olisi hienoa päästä tavallaan irti. No siksi meillä on tää farmi ja jonain päivänä vielä. Toi on vielä, ja sitten kun toi on niin kuin, hevonen on niin upea eläin siitä, että kun se on niin kuin, oikeasti, se on niin henkinen. Ja sitten kun sä saat siihen sen niinku yhteyden, niin sulla toimii niin uskomattomalla tavalla, kun voi sanoakaan, niin vähän niinku telepaattisesti se yhteys. Sen joo, kanssa. Ja sä on... tunnet siinä, että kun sä ratsastat, kun sä oot sen yhteydessä hevosen, niin susta tulee tavallaan neliveto. Sä tunnet jokaisen tömähdyksen, kavion, iskun, niin kun, ja sä tunnet, että jos joku on vaikka huonossa, esimerkiksi mä olin ratsastamassa, niin mä huomasin, että... mun hevosen takajalan, vasemman takajalan hevosen kenkään irtoamassa. Se niinku vähän niinku varoo sitä ja sitten se on jossain vaiheessa joku kuullut kloks, kloks, että se on jo niinku lähdössä irti nyt kohta. Niin tota, mä huomasin se heti ja niinku, että mä tunsin, ihan kuin mulla olisi itselläni kivi kengässä, että sä tunnet joka askeleella. Mutta kun susta tulee tavallaan niinku neliveto, kun sä ratsastat, saat sen yhteyden, se on niinku, sä tunnet kaiken, se hevonen tuntee kaiken. Se, tietysti, kun se hevonen tuntee kärpäsenkin sun, sen selässä tiedät, että se kärpänen menee, se tuntee sen, niin kaikki se energia, millä energiaa sä oot siinä päällä, kuinka paljon sä puristat sun jalko yhteen, kuinka paljon sä niin kuin, mennäs nytten, se tuntee kaiken sen energian. Ja silloin se homma ei toimi. Mutta sitten kun se hevonen kunnioittaa sua, ja mä voin vaan niin kuin sanoa nykyään, puhuu mun hevosen, mennään tonne, niin se kuuntelee mua, eikä mun tarvii edes ohjaa tavallaan sitä. Mä pystyn liikuttamaan sitä jo niin tavallaan, että sä enää... ajattele autollakaan tai pyörällä ajaessa, nyt mun täytyy kääntää rattia tuonne oikealle, että se kääntyy, vaan se vaan niin alkaa tapahtua ja sä vaan niin eläydyt siihen sen niin ajoneuvoon käytännössä. Mun nyt se ajoneuvo on elävä olento. Kyllä. Ainut niin kuin, mihin mä oon huomannut, että ei välttämättä saa semmoista niin kuin, täyttä kontaktia, niin kuin, kun eläimistä puhutaan, niin kissa on ehkä vähän sellainen. Että se on sellainen vähän itsepäisempi olento. Niin kuin joo, meillä on kanssa 6 kissaa ja jokainen on vähän niin kuin erilainen. Niillä on ihan eri persona, ne tekee omia juttuja. Ja sitten joihinkin kissoihin meillä on semmoinen erikois... Mä sanon aina, että meillä on se yksi ossikissa. Ja mä oon 2 kertaa nyt pelastanut sen ossikissan hengen. Että se on ollut kuolemassa, tietää nyt lähtee. Ja sitten mä pitänyt sitä sylissä ja mä oon hoitanut sen ja pelastanut sen. Ja se ymmärtää, että ei vittu, tää tyyppi taas seivas mun perseen. Mä luulen, että se on meno jo, mutta tää hoiti homman. Niin... se kissa, se nukkuu, se tuli itse meille joskus kuukauden ikäisenä, me vaan löydettiin se kissan pentu, tiedätkö, ja no se kuolee, jos se jätetään tuohon, niin otetaan nyt kotiin ja hoidetaan se näin. Ja se nukkuu niin kuin ihan kuukauden ikäisestä asti mun kainalossa, niin se nukkuu joka yö, tulee mun kainaloon, tiedätkö, ja on turvassa siinä mun kainalossa, ja se seuraa mua, kun mä teen jotain, niin se seuraa mua, jos mä vaihan vaikka pöydästä pöytään, se hyppää maahan ja tulee sen pöydältä, se on koko ajan, että se läsnä ja juoksee mun jaloissakin, okei, mitä mä teen seuraavaksi, se seuraa mua kuin joku koira, ja kun Mellu laulaa, niin se alkaa laulaa se kissa, me oltiin silleen, mitä helvettiä, se vaan kaikki niin repäs vaan naurama, ja se Mellu laulaa varmaan puoli tuntia, ja se kissa vaan laulaa siinä koko ajan, maukusin yhdessä, että se on ihan erikoinen se meidän kissa. Meillä on siihen yhteen kissaan ihan erilainen yhteys. Mutta sitten on semmoisia kissoja, että mä en tiedä, onko mä nähnyt sitä 3 päivää. Tiedätkö, niin kun, että se tulee ja menee kissalukusta ja tekee mitä haluaa. Et mä en edes ikinä kutsu sitä, kun niin sillä on 2 samannäköistä veljeä. Niin mä ajattelin, että no toi ei ole ainakaan se yksi kissa, kun se on aina jossain huitsinevarissa. Siellä on 2 vaihtoehtoa, kumpi se noista pelistä sitten on. Niin kun, ne on niin erilaisia. Joo, toi on kyllä, toikin meillä kun on se poikakissa, toi Simba, niin se on jännä, että kun se on niin kuin, meillähän on hamsterikin, joka on niin kuin uros, mutta niin kuin tää on niin kuin just sellainen, että tää yrittää, että saa ottaa sellaista johtajan paikkaa, ja sit kun mä oon oikeasti näyttänyt sille kaapin paikan, niin nyt se on pikkuhiljaa niin kuin alkanut, se on, se on sellainen, että se tulee aina salaa mun viereen nukkuun, hakee muut niin kuin sitä sellaista läheisyyttä. Mutta sitten sen jälkeen, kun me herätään tiedätkö, aamulla,
Ja sit mä alan silittää sitä, niin se on heti vittu älä koske. Ei, kyllä meillä kaikki kissa tykkää niitä niinku pajata, meillä tykkää kaikki. Joo, meillä on vähän silleen, että se vaihtaa. Hei, meikäläisen on pakko alkaa oikeasti lopettaa, että tuot soittelee mulle toi frendi, minkä piti tulla morjestaan mua tuohon. Joo, eipä mitään, laitetaan pakettiin. Eipä joo. Mitään, tässä on parin tunnin käästi melkein olla. Hei, kiitokset osallistujille, Tuomolle, Allulle, ja nähdään ensi jakson parissa.